No, jospa se sitä startailee. No niin, eli otsikko Iranin ydinohjelma ja länsivallat. Mä lähden tästä kuitenkin liikenteeseen historiallisesta katsauksesta, koska siinä on parikin syytä siihen. Jotta me pystytään ymmärtämään Irania, niin meidän on pakko ymmärtää sitä historiaa. Ja tästä syystä oikeastaan nyt mä aloitan tämän 1700-luvulta. Siellä on muutamakin syy, mutta kun me puhutaan Iranista ja iranilaisista, me puhutaan hyvin tämmöistä historiatietoisesta kansasta. Me niin kun sanotaan nyt näin, että siitä niin kun esimerkki on sillä, mitä olen itse kokenut, että niin kun meidän näkökulmasta tosi tällaisia niin kun akateemisia kysymyksiä käsittelee porukka oman maansa historiassa, sen ymmärtämisessä, niin kun sellaiset ihmiset, joilla se koulutustaso ei kauhean korkea ole. Me puhutaan 2500 vuotta vanhasta valtiosta, eli niin kun, toki tässä nyt on vähän sellaista, että niin kun missä vaiheessa se on muuttunut, millä tavalla, mutta 2500 vuotta sitten Kyros suuren johdolla Akemeneenien imperiumi nousee Lähi-idässä. Tämä on se imperiumi, jonka Aleksanteri Suuri lyö, ja sen johtava väestöryhmä on persialaiset. Tänä päivänä persialaisia Iranin väestöstä on riippuen siitä, että niin miten me rajat piirretään, se ei ole nimittäin siellä ihan selvää, on jonkun verran yli puolet noin 2/3. Eli siinä on tämmöinen kielellinen kulttuurinen jatkumopaikka. Maata on välillä sitten hallittu kyllä siis niin kuin muiden puolesta, ja toisaalta niin tämä iranilainen identiteetti on laajempi kuin persialainen. Eli siellä on tällainen niin kuin sellainen kaveri kuin Axworthy kirjoitti Iranin historian tämmöisen popularisoidun lyhyen historian, missä on mielenvaltakunta, Empire of Mind, jossa niin kuin että niin kuin tämä Iran on monella tavalla niin kuin muuta kuin ne valtiolliset rajat, että se on tämmöinen kulttuurikokonaisuus, ja jo tämä niin Akemenidien imperiumin aikaan niin kuin nämä ei-iranilaiset kansatkin, muutkin kuin sitten valtaryhminä olleet persialaiset ja medialaiset nähtiin niin kuin iranilaisina. Ja tämä niin kuin heijastuu tämän päivän iranilaisiin sillä tavalla, että tämä on anekdootti, se todistaa mistä todistaa, mutta niin mulla oli sellainen tapaaminen tuolla Roomassa tämmöisen iranilaisen porukan kanssa, joilla mä olin niin kuin nähnyt näitä ihmisiä satunnaisesti, kun mä siellä olen säännöllisesti reissannut, ja niin kuin tiesin, että kaikki pitävät itseään iranilaisena, mutta sitten kun tutustuin näihin ihmisiin niin kuin pidemmän kaavan kautta, mä tajusin, että hetkinen, tässä on kristittyjä, tässä on shia-muslimia, tässä on sunnimuslimia, toi on armenialainen, puhuu armenian äidinkielellä, toi on kurdi, toi on azeri, eli turkkilainen, ja nämä kaikki niin kuin näkee itsensä niin kuin iranilaisena. Toki sitten, kun mennään sinne ruohonjuuritasolle, niin ei se aina niin kuin kaikkien osalta ihan tällä tavalla me on kurdiseparatismia, aseriseparatismia ja niin edelleen. Mutta se niin Iranin idea on enemmän kuin Persia. Ja vaikka nimenä sitten Iranhan tarkoittaa siis arjalaisten valtakuntaa. Mutta tosiaan niin tämä Iranin historiassa 2500 vuotta jonkinmoisia katkuksia, niin yksi sellainen niin kuin, tapahtumat, jotka siinä on niin kuin jäänyt tällaiseen kulttuuriseen muistiin, mikä selittää osittain asenteita tänä päivänä, on sellaiset niin kuin kokemukset siitä, että vierasvalta hallitsee Irania. Siis Iranhan valtakunnan historia alkaa siinä, kun medialaiset nousee kapinaan Assyriaa vastaan. Assyria oli hyvin brutaali Lähi-idän imperiumi. Persialaiset siinä peesissä, ja persialaiset nappaa sitten itsellensä valtakunnan. Mutta se on valtion historia alkaa kapinasta tällaista väkivaltaista suurvaltaa vastaan. Sitten tulee parisataa vuotta myöhemmin Aleksanteri Suuri vallottaa, tulee tämä Seleukidien aikakausi, jonka katkaisee sitten parthialainen valta, joka on siis iranilainen, mutta siis makedonialaiset tulee ja lyö sen valtakunnan miehittää sen. Islam tuodaan Iraniin miekan voimalla, arabivalta kestää joitakin vuosisatoja, toisin kuin suuressa osassa näitä Arabian vallottamia alueita sieltä Magrebin länsiosista, siis Marokkosta tuonne niin Iraniin saakka, niin Iran ei arabisoidu. Et se kulttuurinen resilienssi on niin vahva, että sitten kun iranilaiset taas sitten niin kotoperäinen dynastia nousee valtaan, okei, islam on valtauskonto siinä vaiheessa, että zarathusтрalaisuus on pienen vähemmistöuskonto, mutta se on edelleenkin niin kuin Iran. Mutta tämä arabivalta on sellainen niin kuin traumaattinen vaihe Iranin historiassa,
niin kuin tietty segmentti, ennen kaikkea nationalismin taipuvasti näkee niin kuin edelleenkin hyvin vihamielisesti tämän arabivallan, islamin pakkotuonnin ja sitten tämän, tänä päivänäkin näkyvän kilpailun sitten näiden arabien ja iranilaisten välillä. Sellainen kaveri kuin Zarinkuu kirjoitti kirjan, joka nyt ei akateemisessa mielessä ole niin kuin kauhean hyvä, mutta tämmöinen poleemista historiaa ja nimesi sen 2 pimeyden vuosisataa, eli tämä arabivalta Iranissa, jossa myös käy sillä tavalla, että hetkeksi niin kuin persiankielinen kirjallisuuskin katoaa. Se oli itse asiassa, mihin hän se niin kuin viittasi. Siinä tulee tämmöinen niin kulttuurinen katkos, mutta sitten taas se Iran niin nousee jaloon. No, mongolit saapuu sitten Aasiasta. Iran on yksi niistä alueista, jotka taistelee todella ankarasti mongoleja vastaan. Tulee tämä Ilkhanidien aika, eli mongolitaustaiset hallitsija Iranissa, joka on hyvin niin kuin traumaattinen myöskin osaltaan, vaikka tämä Ilkhanaatin aikana niin kuin iranilainen kulttuuri nousee arvoonsa, eli nämä mongolivallotteet Iranissa soittuu siinä, mutta väestöllisesti tämä on ihan täyskatastrofi. On arvioitu, että laajoilla alueilla Iranissa väkiluku putoaa noin 90%. Ja Iranin väkiluku, nämä on aina hankalia tällaiset historialliset demografia-arviot, mutta on arvioitu, että Iranin väkiluku saavuttaa uudelleen tämän mongolivaltaa edeltävän tason jossain 1800-1900-luvun taitteessa. Tosin siinä on sitten sellainen, että mongolivaltaa seuraa sitten hyvin levottomat vuosisadat 1400-1500-luku, jossa on sitten nämä Keski-Aasian Timur Lenkin porukka käy myöskin Irania tuhoamassa. Eli taas turkilaistaustainen porukka, jotka toki näkee itsensä niin Džingis Khanin perillisinä, mutta Iran kärsii siinä rytinässä aika pahasti joka tapauksessa. Ehkä niin se 90% voi olla virhearvio, mutta dramaattinen vuotus joka tapauksessa ja tuhoton palvelu. No siitä mongoleista, kun Iran selviää, no sen jälkeen niin maa on jaloillansa aika kohtuullisen hyvin, mutta sitten se seuraava homma on se, kun Iran jää länsivaltojen jalkoihin. Eli siellä on tämmöinen niin kokemus siitä, että niin maa on toistuvasti niin miehitetty, se on hädintuskin selvinnyt Iranina niistä, arabivalta olisi voinut mennä toisella tavalla Mongolien kanssa, oli hyvin vaarallista ja niin edelleen. Eli siellä on tämmöinen niin historiallinen vähän niin traumakokemus niin taustalla, mikä niin värittää osittain sitä, millä tavalla niin nähdään asioita. Ja tämä niin näkyy tänäkin päivänä ihan siis tuommoisessa niin arkipäivän keskustelussa voi niihin törmätä, että saatetaan jotain Eurooppa-USA-akseli, niin siellä saattaa tulla viittauksia tähän kolonialistiseen imperialistisen historiaan tai ihan sinne Aleksanterin suureen saakka. Ja niin. Mutta tosiaan siis siellä taustalla on tällainen niin kuin näkemys, mikä on sillä pohjavireenä aika monessa, että Iran on ollut uhri. Mutta tosiaan, tästä me siitä varhaishistoriasta sen enempää tässä rupeaa sanomaan, mutta mistä me lähdetään liikenteeseen. 1700-luvun puolta väliä ennen hallittiin sellainen kaveri kuin Nader Shah, ja häntä on kutsuttu Persian Napoleoniksi. Hän oli Iranin historiassa lähihistoriassa ehdottomasti merkittävä sotapäällikkö, joka sitten palautti Iranille tuollaiset, voisi sanoa, että monella tavalla tällaiset vanhat historialliset rajat. Hän kuolee 1747 ja maa suistuu sisällissotaan. Miksi tämä kartta on tässä nyt olennainen tämän päivänkin näkökulmasta on se, että tässä tavalla nyt näkyy se valtapiiri, jossa Iran edelleenkin osittain ylläpitää tämmöistä kulttuurista hegemoniaa tai ainakin pyrkii vahvistamaan sitä vaikutusvaltaa. Tämä on myös sellainen alue, joka suuren osan Iranin 2500-vuotista historiasta on ollut Iranin piirissä. Tuossa näkyy tuo Irakin alue, niin sen ensimmäisen kerran Iran menettää Ottomanille 1600-luvulla. Nader Shah palauttaa sen valtapiiriin, mutta se menetään uudelleen. Afganistanhan on huomattavilta osin iranilaista kulttuurisesti. Afganistan irrottautuu nopeasti tämän jälkeen. Jos afgaaneihin olette tutustuneet asiasta lukeneet, niin tämä Afganistanin kieli, toinen pääkieli Darihan on siis persian murre. Oikeastaan tämän
niin Iranissa puhutun Persian ja Darin ero on se, että Iranin Persiassa on paljon enemmän arabialaista lainasanastoa, ja sitten tämä Dari on semmoinen arkaisempi ja puhtaampi indoeurooppalainen kieli sitten. Mutta tämä on silloin se alue, jossa tänäkin päivänä Iran koittaa ylläpitää sitä vaikutusvaltaansa. Tämä on myöskin tiettyjä poikkeuksia laille. Lännen osalta Kaukasus on toki oma lukuunsa myöskin se alue, jossa shia-muslimit on merkittävä vähemmistö tai enemmistö niin kuin tietyllä Persianlahden alueella ja Irakissa. Mutta tämä on sellainen niin kuin tässä vanhan maailman ajassa se viimeinen hetki, jolloin niin Iran on verrattain voimakas valtio. Maa tulee aika nopeasti siinä sitten alas. Nader Shahin kuolema on äkillinen ja sitä seuraa sitten sisällissota, jossa tämä Qajarien dynastia, joka siis hallitsee Irania seuraavat pitkästi toista sataa vuotta tuonne 1800-lukujen taitteeseen saakka, nousee sitten valtaan. Tämä on turkkilaistaustainen dynastia, tai kielellisesti turkkilaistaustainen dynastia. Ja tämä sitten Iran tässä tilanteessa nyt joutuu siihen, että nyt se länsivaltojen vaikutusvalta Lähi-idän alueella alkaa kasvamaan, tai eurooppalaisten valtio. Venäjä työntyy sieltä pohjoisesta alueelle, mitkä on historiallisesti olleet Iranin etupiirissä, tai sitten Iran, Ottomani, Turkki väännön alueella. Ja sitten tuon Persianlahden osaltahan merikauppa, sen hallinta, merireittien hallinta on jo tässä vaiheessa siirtynyt sinne eurooppalaisille valtioille. No, tämä 1800-luku on sitten vuosisata, jolloin niin kuin Iranista aletaan lohkomaan palasia. Tämä 1800-luku ylipäätään on niin kuin tämän Euroopan ulkopuolisilla alueilla sellainen homma, että valtiot melko lailla niin joutuu sellaisen tilanteeseen, jos ne jotenkin pysty vastaamaan tähän eurooppalaisten imperialististen valtioiden paineeseen, niin suurin osa alueesta joutuu sitten siirtomaajärjestelmän piiriin. 1800-luvullahan eurooppalaiset ottaa Afrikan alueet hallintaansa, niin Etiopia ainoana siellä sitten sinnittelee siihen saakka, että myöhemmin sitten italialaiset nappaa sieltä. Ja Iran on yksi näistä maista, jotka onnistuu pitämään itsenäisyytensä, mutta joutuu antamaan periksi. Ja esimerkiksi niin tämä ulkomaankauppa on sellainen, jossa nämä kauppaoikeuksia joudutaan luovuttamaan sitten ulkopuolisille. Ja Iranilla on myöskin siinä mielessä vähän sellainen onnettomuus ja samalla tavalla kuin Kiinalla, että se on hyvin merkittävä maa. Ja siinä sitten seuraa sellainen tilanne, että Venäjä, joka tuolta pohjoisesta tulee, Venäjällähän on tuossa noin 1700-1800-luvun taitteen jälkeen sellaisia ambitioita 1800-luvulla, että se eteläraja pitäisi saada tuonne Intian valtamerelle. Mutta toisaalta suuntaan tulee sitten Britannia, joka on 1700-luvulta alkaen ottanut Intian hallintaansa. Ja tämä tuo Iranille semmoisen liikkumavaran, että pystyy pelaamaan nimenomaan tällä Britannia-Venäjä-akselilla näitä osapuolia vähän toisiinsa vastaan ja saamaan tukea sitten toisaalta toiseen suuntaan. Ja toisaalta sitten niin kuin kumpikaan näistä ei niin kuin uskalla sellaista tilannetta kuvitella, että se Iran olisi niin kuin Britti-imperiumissa tai Venäjä olisi sitten sinne Persianlahdelle ja Intian valtamerelle saakka ulottuva, jolloin se tämmöinen puskurivyöhykestatus antaa Iranille jonkun verran liikkumavaraa. Mutta se 1800-luku on sitten sellainen aikakausi, jossa tosiaan Iran menettää tuollaisia historiallisesti vanhastaan kuuluneita alueita. Toi Golestanin rauhansopimus, karkeasti voi sanoa, että se raja tulee sinne tienoille suurin piirtein, missä niin kuin Neuvostoliiton tämä eteläinen raja oli. Eli siellä menee tämä nykyisen Venäjän federaation puolelta Dagestan, Tšetšenia alueet menee siitä Dagestanin alue oli Iranin kuuluva. Armeniahan on tällainen, että se on välillä itsenäinen valtio ollut, välillä ei historiassa. Armeniakin on vanha valtio sieltä antiikin
ajoilta saakkahan se on niin kuin Armeniana ollut ja niin kuin maailman vanhin kristitty valtio ja itse asiassa Akemenidien imperiumissa yksi näistä tunnustetuista etnisistä ryhmistä, jotka niin kuin erillisenä esitettiin nimenomaan armenialaiset. Mutta Venäjä sieltä napsii sitten Iranista, palaan sieltä, palaan täältä, ja tuossa nyt on esimerkki tämä toinen Venäjän ja Persian sota, jossa tosiaan sitten niin kuin brittihallinnon, Britannian niin kuin tukemana ja rohkaisemana Iran epäonnistuu tässä yrityksessä vallottaa takaisin nämä menetetyt alueet, ja sitten Armenian alue siirtyy Venäjän niin kuin vaikutuspiiriin. Tämä Armenian-Iran homma on sellainen, että se on itse asiassa niin kuin se olisi melkein oma esitelmänsä paikka. Että siinä on sillä, että vaikka Armenia on kuulunut monta kertaa historiallisesti Iraniin, niin ne kulttuuriset siteet ja tällainen niin kuin suhteet on aina olleet tyypillisesti hyviä. Armenian historiassa on ollut sieltä yli 2000 vuoden takaa alkaa iranilaisia hallitsijasukuja, ja se on ollut sillä, että tänä päivänäkin armenialaiset on yksi näistä tunnustetuista vähemmistöistä, joilla on tiettyjä erioikeuksia Iranin kontekstissa. Mutta tämä suuri peli, eli siis tämä niin suurvaltojen kilpailu sitten tuolla Keski-Aasian ja Etelä-Aasian suunnalla, niin tämäkin on siinä, että Iran tässä vaiheessa sitten tosiasiallisesti niin joutuu vetäytymään siitä, mikä on niin tämä läntinen Afganistan, ne persiankieliset alueet. Herat on siellä, onkohan se läntisen Afganistanin suurin kaupunki, se on sellainen, mikä on perinteisesti ollut Iranin vaikutuspiirissä, mutta siitä sitten joutuu luopumaan. Britithän yrittää vallottaa Afganistanin, mutta brittien nämä pyrkimykset sotilaalliseen vallotukseen epäonnistuu siellä. Mutta 1800-luvun summa summarum Iran joutuu oikeastaan melkein joka suunnalla vetäytymään. Menettää palasia, joista jotkut on tällaisia niin kuin vanhoja historiallisesti Iraniin kuuluvia alueita, sellaisia häviää kilpailussa sitten joidenkin kanssa sellaisissa tilanteissa, jos se nyt sitä alueella nyt ei voi sanoa, että sillä olisi niin tästä vahvaa kytköstä Iraniin. Mutta että rajat supistuu ja maa on suhteessa heikkouden tilassa. Iran, niin kuin Ottomaanien Turkki, niin nämä 1800-luvun tällaiset taloudelliset, poliittiset ja sotilaalliset reformit epäonnistuu. Vaikka Iran palkkaa sinne läntisiä neuvonantajia, ja sitten siellä on itse asiassa, nyt en tarkkaan vuotta rupea sanomaan, mutta 1800-luvun jälkipuoliskolle mennään aika pitkälle sinne, niin kasakkajoukkoja Venäjältä ja yrittää modernisoida asevoimia. Näin niin ei onnistu. Niin oikeastaan niin Ottomanin valtakunnan tämä Tanzimat reformi on siihen tähän Iranin onnistumisiin näin niin huomattavan onnistunut. Mutta nämä Iranin reformit epäonnistuu, heikko keskusvalta ja vaikeasti hallittava monietninen maa, konservatiivinen yhteiskunta, niin nämä yritykset on aika surkeita. Mutta tämä Qajar-dynastia kuitenkin 1800-luvun lopulla, niin tämä yläluokan yhteydet muuhun maailmaan vahvistuu. 1800-luvun lopulta alkaen niin Iranista lähetetään nuoria tyyppejä opiskelemaan länteen. Nyt en muista kuka näistä Qajarien myöhemmistä saaheista, mutta itsekin käy Euroopan kiertueella ja Iran niin avautuu, mutta semmoista syvää reformia ei pystytä tekemään. No, tämä 1800-luvun aikana kumminkin maahan ilmaantuu semmoinen niin koulutettu yläluokka, joka on saanut siis myöskin länsimaisen koulutuksen, mutta monilla on sitten taustallaan sitten tämmöinen niin perinteinen koulutus. Ja nämä alkaa vaatimaan sitten, niin kun havahdutaan siihen tilanteeseen, niin Iranissa aletaan vaatimaan tällaista niin yhteiskunnallista reformia. Ja tuosta 1800-luvun lopulta alkaen, niin se muutos on tosi nopea. Siellä syntyy sitten tämmöinen niin perustuslaillinen liike, joka vaatii tämmöisen niin perustuslaillisen monarkian siirtymistä. Ja tämän liikkeen semmoinen suuri onnistuminen on se, että maa saa parlamentin. Eli verrattain varhaisessa vaiheessa, jos rupeaa miettimään, että Suomessa säätyvaltio tai korvataan eduskuntajärjestelmä vuonna 1906,
joka on siis maailman edistyksellisin, kun tulee yleinen ja yhtäläinen äänioikeus oikeasti, niin 5 vuotta myöhemmin Iran saa parlamentin. Tosin nyt tässä pitää muistaa sellaisella toteamuksella, että ei puhuta niin kuin mistään yleisestä yhtäläisestä äänioikeudesta. Mutta sitten tämä niin Iranin tämmöinen kohtuullisen rauhallinen vaihe päättyy sitten tähän maailmansotien aikakauteen. Nimittäin tuossa 1900-luvun ensimmäisenä vuosikymmenenä Iranista löydetään öljyä. Iran ja Irak on nämä Lähi-idän maat, joista ensimmäisenä niin kuin öljyä löytyy, ja tämä vetää Britti-imperiumin huomioon, koska hyvin nopeasti tuossa tapahtuu niin kuin 1800-luvun lopusta 1900-luvun parin ensimmäisen vuosikymmenen aikana tämä tämmöinen, mitä voisi sanoa jopa öljyvallankumoukseksi, että öljyn merkitys tämmöisenä strategisena reservinä niin kuin kasvaa valtavasti ja suurvaltojen on pakko niin kuin turvata tämä öljyn saanti. Tämä vetää niin kuin tämän alueen niin kuin taas sinne huomioon keskipisteeseen, eli Britannia haluaa varmistaa sitten tämän imperiumin öljyn saannin. Iranilla ei ole teknisiä edellytyksiä niin kuin omien voimavaroin hyödyntää öljyä, ja käytännössä tämä Iranin öljyntuotanto niin kuin ajautuu sitten läntiseen kontrolliin. Siinä tulee tämmöinen riippuvuus. Mutta tämä ensimmäinen maailmansota sitten, kun Iran halutaan pitää sitten tilanne sellaisena, että se on niin nämä öljyreservit käytössä, niin siinä tapahtuu tämä hyökkäys Venäjän ja Britannian toimesta. Ja maa jaetaan tämmöisiin miehitysalueisiin. Tämä ensimmäisen maailmansodan aikakausi on sitten sellainen, että jos tästä niin kuin lukee, niin Iranin iskee tosi paha nälänhätä tuossa vaiheessa. Ja brittihallinto käyttää sitä nälänhätää maan pitämiseen niin kuin kurissa pitämiseen. Mutta sitten, että miten laajat nämä tuhot on, niin tästä sitten löytää erilaista totuutta, koska Iranin väestötilastot ei tuossa vaiheessa ole millään tavalla niin kuin luotettavia. Ne on edelleenkin aika epätarkkoja, jo pelkästään sen takia, että huomattava osa väestöstä on itse asiassa paimentolaisia ja niin kuin maaseudun väestöä, josta niin kuin on hyvin vähän niin kuin suoraa dataa tallella. Mutta tässä niin kuin näkyy aika hurjiakin lukemia siitä, että paljonko porukkaa kuolee. Mutta merkittävä nälänhätä, jota britit ruokkii niin kuin rajoittamalla elintarvikkeiden tuontia alueelle. Toki sitten Britannian virallinen selitys on se, että ensimmäinen maailmansota, resurssit tarvitaan rintama-alueelle, ei ole ruokaa saatavilla. Samoihin aikoihin ja Intiassa on myöskin vakavia nälänhätiä, jotka nyt oli suoraan imperiumin osasia, mutta monet iranilaiset syyttävät, että tässä on semmoinen niin kuin tarkoituksella aiheutettu tai ainakin pahennettu tämmöinen niin kansanmurhaan vertautuva nälänhätä. Mutta tämä ensimmäinen maailmansota sitten päättyy, Venäjä vetäytyy sieltä, mutta kommunistihallinto perustaa sitten tämmöisiä kommunistisia tasavaltoja pohjoisille alueille. Britit saa sitten siinä jälkimainingeissa sitten yliotteen tästä ja saavat haltuunsa tämän Iranin öljyntuotannon. Nämä öljyjärjestelyt on iranilaisille edelleenkin semmoinen katkeruuden aihe, eli siellä voitot jaetaan hyvin epäsuhtaisesti, ja mikä sitten vielä alleviivaa sitä tilannetta, että iranilaisille ei tule oikeutta auditoida näitä öljyrahojen virtoja. No, ei siinä sitten mitään, uusi monarkia nousee, Pahlavi-dynastia, valtaan, siis se on sotilasvallan kaappaus, jossa sitten melko alhaisen upseerikoulutuksen saanut kaveri niin ottaa kruunun haltuunsa, nimetään Pahlavi-dynastiaksi. Se viittaa tähän, nyt en muista ihan tarkkaan Pahlavi, viittaisi näitä vanhan Iranin niin tämmöisiä ritaareita tai voimamiehiä tai vastaavia. Sieltä otetaan viittaus, ihan mennään siis sinne niin antiikin aikaan, keskiajan taakse ja sinne esi-islamilaiseen aikaan. Pahlavi-dynastia nousee valtaan, joka julistautuu sitten tässä Euroopan tilanteen kiristyessä puolueettomaksi, mutta 30-luvulla Iran sitten ottaa käyttöön kansainvälisissä yhteyksissä tämän kotoperäisen nimen Iran, siihen asti se tunnetaan siis nimellä Persia.
Kun toinen maailmansota puhkee, niin Iran julistautuu puolueettomaksi, mutta maalla on aika vahvat saksalaissympatiat. Ja tämä länsivaltojen sitten homma on sellainen, että tämä Iran halutaan varmistaa taas se öljy. 41 Neuvostoliitto ja Britannia hyökkää Iraniin. Taas sieltä tulee britit lännestä ja mereltä ja Neuvostoliitto eli venäläiset pohjoisesta, niin siellä kun persiaksi puhutaan näistä näin, niin sanaa Neuvostoliitto ei käytetään vaan hyvin virallisessa tilanteessa, että se on Venäjä joka tapauksessa. Mutta taas sitten maan miehitetään, jaetaan miehitysvyöhykkeisiin, jaetaan resurssien käyttö, avataan tämä eteläinen huoltoreitti. Eli kun Neuvostoliitto taistelee sitten suuressa isänmaallisessa sodassa Natsi-Saksaa vastaan, niin nämä kaksi huoltoreittiä, millä sitten Neuvostoliittoa tuetaan, on tämä eteläinen, joka kulkee Iranin kautta, ja sitten se pohjoinen merireitti. Ja niin taas sitten saadaan varmistettua Iranin öljyresurssien käyttö sitten sotaponnisteluissa, ja taas iranilaiset on niin altavastajana tässä tilanteessa. Samalla tämän hyökkäyksen yhteydessä tämä monarkki syrjäytetään ja hänen poikansa nostetaan sitten valtaan. No, Neuvostoliitto jää sitten jumimaan tuonne noin pohjoiseen Iraniin vähän pidemmäksi aikaa, kun oli alun perin aikomus. Iran vetoaa sitten tähän YK:hon, joka perustetaan, että Neuvostoliitto voisi lähteä sieltä pois. Neuvostoliitto vetäytyy, mutta sinne pistetään pystyyn kaksi tämmöistä kansantasavaltaa. Ja toinen on tämä kurdien Mahabadin tasavalta ja sitten tämmöinen Azerien nykyisen Länsi-Azerbaidžanin alueella Azerien tämmöinen kansantasavalta. Ja nämä alueet Iran joutuu sotimalla vallottamaan takaisin, mutta tilanne on sellainen, että Neuvostoliitto ei kuitenkaan sitten näitä ryhdy sitten laajasti tukemaan. No, tämän päivän maailmassa sitten monet kurdit, Iranin kurdit, joilla on tämmöisiä separatistitaipumuksia, näkee, että tässä oli se hetki, jolloin heillä oli se oma valtionsa ja vedotaan siihen esimerkkiin, että tässä nyt on se kurdilainen valtio tämän nykyisen Iranin rajojen sisällä. Ja tämä oli kommunistinen kautta sosialistinen valtio. Tänäkin päivänä monet näistä kurdiryhmittymistä, ei pelkästään Iranissa, on nimenomaan vasemmistolaisia. Mutta Iran tosiaan välttää sitten kuitenkin tämän sellaisen miehityksen, jossa nyt ulkovallat olisi kuitenkaan perustavanlaatuisella tavalla muuttaneet sitä valtiojärjestystä, siis monarkki kyllä syrjäytettiin, pistettiin maanpakoon ja poika nostettiin valtaistuimelle, mutta sitten kun Iran näistä toipuu, niin alkaa maassa sitten kehitys toisenlaisen suuntaan. No, Iran tosiaan sai sen parlamenttinsa ja tämän Pahlavi-dynastian alkuvaiheessa tai uuden monarkin alkuvaiheessa tämä monarkia ei ole kauhean vahvassa asemassa. Demokratiaa vaaditaan Iranissa ja siellä tehdään tämmöinen valtiollinen reformi, Tudeh-puolue, tällainen vasemmistolainen puolue siinä ytimessä, ja Iran on siirtymässä tällaiseen parlamenttivetoiseen perustuslailliseen monarkiaan. Mutta tämän reformiliikkeen kädessä on sellainen kaveri kuin Mohammad Mossadegh, joka on selkeän vasemmistolainen. Ja nyt kun mietitään 50-luvun alkua, niin tämä on aikakausi, jossa Yhdysvalloissa vahvistuu tämmöinen jopa vainoharhainen antikommunismi. Iran on maantieteellisen sijainnin ja resurssiensa takia tärkeä tässä kylmän sodan tilanteessa. Ja tällöin kun sitten tämä vasemmistolainen hallinto haluaa neuvotella uudelleen tämän öljysopimukset. Mossadegh on muuten Iranin historiassa ainoa johtoasemassa ollut siis pääministeri, joka valittiin demokraattisesti. Eli tämän parlamentin valitsema pääministeri irtisanoo nämä öljysopimukset, kun britit ei halua niitä avata ja kansallistaa öljyn. Tämä on sitten askel liian kauaksi. Yhdysvalloissa presidentinvaalien jälkeen tämmöinen interventiolinja vahvistuu ja brittien rohkaisemana operaatio Ajax suoritetaan, jossa tämä Mossadegh syrjäytetään ja nostetaan sitten monarkkivaltaan, absoluuttiseen valtaan.
Ja tämä Mossadeqin syrjäyttäminen on iranilaisille semmoinen tänäkin päivänä aika merkittävä juttu, että ulkovallat tällaisella CIA MI6, eli ennen kaikkea CIA-joholla, niin suoritetaan operaatio nykynäkökulmasta itse hämmästyttävä amatöörimäinen nyt, kun me tunnetaan nämä asiakirjat, jossa onnistutaan syrjäyttämään tämä demokraattinen hallinto. Ja niin voisi sanoa, että tässä tulee se ratkaiseva virhe, jossa se iranilainen demokratia niin kuin tuhotaan alkuunsa, tai ainakin kehitys siihen suuntaan, jossa sitten voisi sanoa, että tänäkin päivänä sitten niillä raiteilla mennään. Mutta tämä brittien huseeraaminen 1800-luvulta alkaen sitten tähän Mossadeqin syrjäyttämiseen, niin tämä nyt on tämmöinen humoristinen kommentti, mutta siis tämä on ihan tänä päivän niin kuin persian kielessä toteamus, karkare, engeli, hast. Kaikki on brittien tekoisia. Kun tapahtuu, se on siis sellainen ilmaisu, kun tapahtuu jotain yllättäen, menee päin prinkkalaa. Siis voi olla vaikka, että lasi putoo lattialle ja hajoaa. Niin se on niin kuin se, että niin kuin kaiken tämmöisen pahan ja yllättävän ja hieron välillä takana on britit. Et britit masinoi sen Yhdysvaltain toteuttaman vallankaappauksen. Britit oli ensimmäisen ja toisen maailmansodan miehityksen takana. Britit otti haltuun Iranin öljyn vuosikymmenien ajaksi ja 1800-luvulla britit pelasi sitten tässä Venäjä-Britannia-akselilla peliä, jossa Iran hävisi toistuvasti ja eli kokemus oli, että se petee. Ja tämä on tämmöinen, että Iranissa on oikeasti ollut tämmöinen salaliitto ja vallankaappaus ja muut, ja tämä näkyy sellaisena tiettynä vanharhaisuutena tietyissä asennossa tänä päivänä. Mutta Pahlavi-absolutismi jatkuu sitten 79 vuoteen saakka, autoritäärinen hallinto menettää kannatuksensa ja tulee vallankumous 79. Tämähän on siis semmoinen yleinen kansannousu. Monesti puhutaan, että islamilainen vallankumous, mutta tämä on itse asiassa nyky-Iranin retoriikkaa. Se oli vallankumous Pahlavi-dynastian autoritäärisyyttä vastaan, jossa päävoimina oli islamistit, vasemmistolaiset ryhmät, Tudeh-puolue oli siellä taas mukana, joka oli tässä Mossadeqin aikakaudella merkittävä, ja tämmöiset sekulaarit nationalistit myöskin. Ja sitten sen jälkimainingeissa sitten tämä Iran sitten siirtyi tähän islamistiseen teokratiaan. Eli islamistit voitti tämän vallankumouksen jälkeisen kamppailun, ja siinä sitten voisi sanoa, että pala palalta otti sen homman haltuunsa. Ja siis Iranin sisällä käytiin semmoinen, sisällissodaksi on väärä sanoa, mutta yksi näistä vasemmistolaisista, radikaalimmista vasemmistolaisista ryhmistä, niin siellä käytiin ihan salamurhakampanjaa, pommi-iskuja ja muuta, Mujahedin Khalq, eli kansanmujahedinit, joka oli tällainen marksilais-islamistinen ryhmittymä, niin sen ja sitten tämän Khomeinin porukan välillä oli aika verisiäkin yhteenottoja siinä. Mutta Saddam Hussein huomaa sitten tässä taas paikkansa, että napataan sieltä Etelä-Iranin öljykentät itselle, kun maa on kaauksessa. Mutta tässähän käy sitten sillä tavalla, niin kuin monesti käy, että maa, joka on hajanainen ja ristiriitoja vahvoja, niin tämä yhdistää sitten tämä Irakin hyökkäys tämän Iranin kansan suurelta osin tämän islamistihallinnon taakse. Siinä määrin jopa, että esimerkiksi monet tämän Saahille lojaali asevoimien upseerit, ennen kaikkea lentäjiä oli paljon tällaisia, jotka vangittiin siinä vallankumouksen alkuvaiheessa, niin vapautetaan ja he osallistuu sitten sotaan islamilaisen tasavallan puolesta. Ainoa poikkeus on sitten tämä Mujahedin Khalq, joka jää sitten siinä valtakamppailussa kakkoseksi. Se liittoutuu Saddam Husseinin kanssa. Ja sen jälkeen 2000-luvun alkuun saakka tämä porukka on Irakissa toimii tämmöinen ryhmittymä. Sen jälkeen he häädetään Irakista pois. Tänä päivänä heidän pääpaikkansa on Albaniassa, mutta he sitten toimii pitkin poikin maailmaa loppaamassa sitten tämän hallinnon vaiksen puolesta. Mutta tämä Irakin sota on hyvin raaka, mutta tämä antaa tälle islamistihallinnolle myöskin mahdollisuuden aika kovaotteesti ottaa se maan hallintaan sodan varjolla, tämmöisen eksistentiaalisen uhan varjolla on helppo tehdä asioita. Kun sota sitten menee loppuun, niin tässä nähdään itse asiassa sitten ihan loppumetreillä tämän islamilaisen tasavallan historiassa, niin todennäköisesti, tai siis aika lailla varmasti voidaan sanoa se
pahin niin kuin ihmisoikeusrikos. Eli kun se sota on loppumassa, niin siinä vaiheessa heillä on tuhansittain näitä entisen hallinnon tyyppejä, Mujahedin, Khalqin ja Tudeh, näiden vasemmistolaisten ryhmien tyyppejä, sekulaaria porukkaa, toisin ajattelijoita, taiteilijoita, vaikka sun mitä vankiloissa. Sota on päättymässä, sen jälkeen pitäisi nyt siirtyä normaaliyhteiskuntaan, niin tapahtuu Iranin vankiloissa tämmöinen joukkoteloitus tai joukkomurha, siis tuhansia ihmisiä surmataan sitten hyvin kepeissä oikeudenkäynneissä ja ei kaikilta osin edes oikeudenkäynneissäkään siivotaan nämä vankilat. Tämä on sellainen, mikä on niin kuin näihin päiviin saakka heittänyt sitten varjonsa sinne ja itse asiassa moni niin kuin tämän päivän Iranin huippupoliitikoista on sellaisia, jotka ovat olleet nuoria kapinallisia silloin Shahi-aikaan ja joilla on niin kuin kädet veressä tähän liittyen. Mutta yllätys, yllätys, meillä ei ole tästäkään taas sellaista niin kuin luotettavia tilastoja, mutta voidaan sanoa, että tuhansia, ehkä jopa yli 10 000 niin kuin on se määrä. Mutta tämä sota sementoi tämän islamilaisen tasavallan vallan. No sitten sen sodan loppumetreillä on sitten tämä Iran Airin lento 655, jossa Yhdysvallat ampuu iranilaisen siviilikoneen, ei koskaan pyydä sitä anteeksi, ei koskaan myönnä vastuuta, maksaa kyllä niin kompensaatiorahat ex gratia periaatteella, eli tämmöisenä hyvän tahdon eleenä. Ja tämä on sitten taas näitä mitkä on, niin kuin, koska tätä ei koskaan myönnetä, uhrit on, joita on 290 kaikki siviilejä, niin tämä on sillä kummittelee taustalla. Tosin nyt sitten iranilaiset tekivät aika lailla samat temput sitten ukrainalaisille, ja siellä keskusteltiin siitä sitten aika paljonkin, että miten tämä on mahdollista ja mitä nyt tässä pitäisi tehdä, ja tähän sitten siinä myös vedottiin. Mutta tämä islamilainen tasavalta tosiaan, sen alkuvaihe on niin kuin valitettavan kaoottinen, verinen sota siinä sitten, mutta sitten myöskin tässä on sellainen, niin kuin tähän ydinohjelmaan nyt päästään siinä, Irakissa Saddam Husseinin Irak rakentaa laivosta, joka on todennäköisesti aika lailla varmasti sellainen, että se pystyy tuottamaan ydinasemateriaalia. Iran yrittää tuhota sen, no se yritys epäonnistuu aika surkeasti, mutta Iran tekee itse asiassa Israelin kanssa yhteistyötä siinä, ja Israel käy tämän räjäyttämässä. Toisaalta sitten Iranin hallintoon, kun rupeaa tämän päivänä katsomaan, niin huomioarvostaisi, että Iranhan on teokratia, se on autoritäärinen valtio, mutta se ei ole sellainen, että siellä olisi yksi taho, jolla on niin valta, yksi henkilö tai yksi puolue. Eli se on tällainen sekoitus demokraattisia elementtejä, tällaista faktionalismia ja sitten autoritääristä hallintoa. Ja kun katsoo aikakautta, niin sen jälkeen kun tämä sotavaihe loppuu ja maa siirtyy tämmöiseen normaalitilaan, 80-90-lukujen taite on siinä se rajapinta, niin siellä on ollut tällainen vääntö reformistien ja sitten tällaisten niin radikaalimpien välillä. Ja tämä vallanvaihe on tyypillisesti sillä tapahtumisessa vaalien kautta. Tämä Iranin kummallisuus on siinä se että niin kun vaalit toteutetaan verrattain niin kun luotettavasti. Mutta siellä on tällainen suodatusjärjestelmä, eli tämmöinen valvojien neuvosto, niin niiden pitää hyväksyä kaikki kandidaatit ja esimerkiksi ovat jättäneet pihalle jokikisen naisen, joka on pyrkinyt Iranin presidentiksi. Iranissa oli tänä vuonna parlamenttivaalit, 80 istuvaa parlamentaarikkoa, jotka kuuluvat näihin reformisteihin, heidän jatkoehokkuus evättiin. Mutta sitten ne vaalit taas niin kuin näyttäisi tapahtumaan, että siinä vaiheessa kun ruvetaan äänestämään ja ääniä laskemaan, niin kutakuinkin sillä oikein, ja siinä on tullut koko joukko yllätyksiä, niin kuin tämä Hassan Rouhani, nykyinen presidentti, hänen ensimmäinen valintansa oli ihan semmoinen niin kuin puskista tullut juttu, joka selkeästi niin kuin säpsäytti sitä hallintoa isolla äänivyöryllä. Mutta sitten esimerkiksi tämä, että niin kuin nyt tässä tämän vuoden parlamenttivaaleissa, kun siellä siivottiin nämä reformistiehdokkaat ja koko joukko muitakin syistä, joita ei niin kuin ihan kaikki edes tiedäkään, niin tämä äänestysaktiivisuus romahti sitten. Eli Iranissa on ollut historiallisesti kohtuullisen korkea äänestysaktiivisuus. Se oli jotain vajaat 70 muistaakseni
edellisissä vaaleissa putoten vähän yli 40, Teheran 15 miljoonaa asukkaan kaupunki 26 pinnaa. Ja nämä on virallisia lukemia, joihin jotkut suhtautuvat vähän skeptisesti, että nämä saattaa olla pikkasen ylös pyöristetty. Mutta konservatiivit nappasivat tänä vuonna tämän Iranin parlamentin hallintaansa, ja se kysymys on sitten siinä, että kenestä tulee seuraava presidentti, koska tämä reformistit on selkeästi niin kuin iranilaisten näkökulmasta epäonnistunut tässä politiikassaan. No se, että onko joku muu onnistunut, niin se on taas toinen tarina. Mutta että ensi vuoden puolella on vaalit. Mitä siinä sitten tapahtuu? Tämä on tämän ydinohjelman ja siihen liittyvien juttujen kannalta aika merkityksellinen homma. Mutta tosiaan siis siellä on tämä niin kuin Iranin historiassa, tosiaan lähihistoriassa tämä dynamiikka, reformistit ja sitten niin kuin nämä konservatiivit. Toki tämäkin on niin kuin yksinkertaistettu jako, puolueita on monta ja se rajaveto on aina selkeää, eikä niin kuin Iranissa niin kuin tällä tavalla ei sitä jakoa käsitellä. Mutta radikaalit nousee valtaan siinä, ja nyt sitten tässä parlamentissa, mikä nyt maassa on ensimmäistä kertaa sellaisia parlamentaarikkoja, jotka avoimesti puhuu siitä, vähän leikittelee ajatuksella, että olisiko itse asiassa Iranille parempi, jos maalla olisi ydinase. Ja tämä on iso muutos siihen nähden, mitä on aikaisemmin. No, jos mennään unohdetaanpa tuo. Mutta sitten kun me puhutaan tästä Iranin niin ydinohjelmasta, niin 2 henkilöä on asiaan vaikuttanut siihen mielikuvaan enemmän kuin ehkä kukaan muu. Mahmoud Ahmadinejad, Iranin presidentti, jonka toiselle kaudelle valinta 2009 on yksi niistä presidentinvaaleista, josta ihan ei niistä äänestystuloksista voi mennä takuuseen, että vastaako ne todellisuutta. Silloin Iranissa nähtiin isot levottomuudet. Jotkut näkevät, että se oli tämmöinen arabikevään niin taustaa, että sellaiset ilmiöt, mitkä monessa arabimaassa johti sitten vallankumouksiin, oli nähtävissä tässä. Tämä Ahmadinejadin retoriikka, jossa puhutaan siitä, että sionistihallinto pitää pyyhkäistä maan päältä ja sitten väkijoukot marssii kadulle ja huuttaa Markbar Amerikkaa, Markbar Israel, eli Amerikka alas tai Israel alas, mutta kirjaimellisesti niin kuolema Amerikalle, mitä se käännetään. Tämä Ahmadinejadin retoriikka on todennäköisesti tehnyt niin kuin Iranin imagolle 2000-luvulla enemmän vahinkoa kuin yksikään muu, mutta Ahmadinejad niin myöskin ajoi tämän maan niin kuin ulkovaltojen kanssa sukset ristiin. Eli tuo 90-luku, huolimatta siitä, että monelta osin Iran oli aika radikaali maa silloin, niin se on kuitenkin aikakausi, jolloin ne suhteet ulkomaailmaan vähitellen niin oli normalisoitumassa, ja meidän ydinohjelman puitteissa tätä vähän vilkaistaan. No, toinen sitten sankari on Israelin pääministeri, mitä se on vajat 20 vuotta ollut ja valtaan takerrettu edelleenkin Benjamin Netanyahu, joka Israel on sieltä 2000-luvun alusta uhannut Irania koko ajan hyökkäyksellä, ja sitten Netanyahu aina käy välillä vetämässä joku PR-stuntin, ja niin 17 tai 18 vuotta on nyt kulunut siitä, kun ensimmäisen kerran on kerrottu, että Iran on 1-2 vuoden päässä ydinaseista. Ja tämä on siis YK-kokouksessa on menty tuollaisen plakaatin kanssa selittämään asiaa, mutta sitten tämä Israel ja vaihtelevassa määrin Yhdysvaltain myötävaikutuksella myöskin sitten tämmöinen vahva vyörytys siitä, millä tavalla se Iran on niin uhka maailmalle. Mutta tämä Iranin hommassa kuitenkin tämä ydinohjelma on siinä, että Iran itse asiassa lähtee verrattain varhaisessa vaiheessa tähän ydinteknologian kehitykseen mukaan. Tämä 50-luvulla, nyt en muista, ehkä 1958 Iranin osalta, tämä Atoms for Peace. Tämä on tällainen yhdysvaltalaisvetoinen ohjelma, jonka idea on se, että ydinenergian rauhanomainen hyödyntäminen on tällainen niin kuin kansallinen oikeus kaikille. Ja Iran lähtee tähän mukaan. Itse asiassa varhaisessa vaiheessa, kun Iran haluaa myös rakentaa tällaista mielikuvaa modernista yhteiskunnasta ja modernisoituvasta, niin siellähän panostetaan verrattain paljon naisten koulutukseen. Ja tämän ydinohjelman alkuvaiheessa jo merkittävä osa näistä tieteentekijöistä on naisia. No, kansainvälisessä järjestelmässä kylmän sodan aikana luodaan tämä NPT-sopimus, tai Non-Proliferation Treaty, jonka idea on se, että halutaan yhtä aikaa varmistaa se, että ei maa kehitä ydinaseita,
ne tunnustetut, hyväksytyt ydinasemaat on ne toisen maailmansodan voittajia, jotka kerkee sen pommin nopeasti kehittää, eli Yhdysvallat, Neuvostoliitto, Iso-Britannia, Ranska ja Kiina, mutta siinä on se, niin kuin siihen halutaan vetää se raja. Ja tällä NPT:llä halutaan taata sitten se, että niin kuin ydinteknologiaa voidaan kehittää, mutta ydinaseita ei sallita sitten näiden niin tunnustettujen ydinasevaltioiden ulkopuolella. Ja se sisältää sellaisen järjestelmän, jossa siis niin kuin ensinnäkin ydinteknologiaa, niin sillä ei saa käydä kauppaa, teknologiaa ei saa levittää eikä sen kehittämisessä saa auttaa, jos maa ei ole NPT:ssä mukana. Ja NPT:ssä taas sitten tulee niin kuin aika vahvat tällaiset mekanismit, joilla halutaan joilla tarkkaillaan maiden toimintaa, oikeus tehdä tällaisia satunnaistarkistuksia, näytteenottoa sekä sitten sellaisia selkeitä rajoja, että niin kuin tiettyjä radioaktiivisia isotooppeja ei saa niin kuin kerätä tiettyä määrää enempää, saa vain lääketieteellisiin tarkoituksiin. Uraania ei rikasteta tietyn pisteen yli, että se ei ole ydinasemateriaalikelpoista ja niin edelleen. No, Iran lähtee tähän NPT:hän verrattain varhaisessa vaiheessa, ja kuten siihen sitten liittyy kylmän sodan aikana niin kuin suurin osa maailman maista loppujen lopuksi, ja siitä alkaa tämä Iranin ydinohjelma. Ja siellähän sitten tämä Shahin porukka loppaa ydinteknologian kehittämistä. Ja tuossa nyt näkyy tuo perusteessakin vähän, että nimenomaan se, että jos silloin niin nähdään, että sen öljy joskus loppuu ja siellä öljyn jälkeisessä maailmassa tarvitaan sitten tämmöistä puhdasta energiaa, joka ei ole riippuvainen fossiilisesta polttoaineesta. Tämä Iranin ydinohjelma käynnistyi lännen myötävaikutuksella ja siellä kahdelle alueelle aletaan valmistelemaan ydinvoimaloiden rakentamista tuossa 70-luvulla, ja se pitkän tähtäimen tavoite oli jopa kymmenien ydinvoimaloiden rakentaminen. 70-luvulla myöskin länsi aseistaa Shahia, niin Pahlavi-dynastia varustautuu aika reippaastikin, ennen kaikkea yhdysvaltalaisella, mutta myöskin eurooppalaisella varustuksella. Ja tämä nähdään tämmöisenä tämä monarkia tämän läntisten intressien turvaamisen näkökulmasta. Mutta Iranin ydinohjelma starttaa siis silloin Shahi-aikaan ja tämän NPT-järjestelmän puitteissa, mutta toki sitten nyt on spekuloitu myöskin siitä, että onko se alun alkaenkaan ollut ihan rauhanomainen. No tämä islamilainen tasavalta sitten, sen piirissä tämä ydinohjelma hetkeksi pysähtyy. Islamilaisen tasavallan alkukaauksessa nyt ei ollut mahdollistakaan sodan puitteissa edetäkään. Monet johtavat tiedemiehet ja naiset pakenee maasta, itse asiassa aivovuoto on aika rajua, mutta Iran käynnistää tämän ydinohjelmassa vuoden 1981. Mutta maa on sellaisessa tilanteessa, että siellä on 2 ydinvoimalaprojektia Dargovinissa, eteläisessä Iranissa on tämmöinen projekti, jossa ranskalaiset on mukana, ja Busherin ydinvoimalaprojekti sitten lähellä Persianlahden rannikkoa, jossa on myöskin ranskalaiset mukana. No, ranskalaiset pakkaa kimpsut ja kampsut ja teknologiaa siltä osin, mitä sitä on toimitettu, jos ei pystytä viemään pois, niin tuhotaan siinä. Ja tämä Iranin ydinohjelma monelta osin voi sanoa, että palaa tuossa islamilaisen tasavallan alkuvaiheessa aika lailla sinne lähtöruutuun. Mutta tämä tilanne, kun alkaa normalisoitumaan, niin Iran alkaa yhteistyöhön eri maiden kanssa. Ja tässä on 3, Argentiina, Venäjä ja Ranska, joiden kanssa Iran ryhtyy yhteistyöhön. Argentiina on muuten mielenkiintoinen maa ydinteknologian osalta, että he on rakentaneet, nyt en ole ihan varma, onko se valmis, mutta yhden ensimmäisestä siviilikäyttöön tarkoitetusta pienreaktoreista. Nyt en ole varma, onko se jo käytössä, mutta ihan hintsun kintsu on just näitä, mistä on nyt viime aikoina ollut puhetta, niin Argentiinalla on tällainen projekti. Ja Argentiina on ollut Iranin kanssa nimenomaan tämmöisen pienikokoisen ydinreaktorin kehittämisessä mukaan. Mutta tosiaan tämä tilanne, kun alkaa normalisoitumaan siinä sitten, niin tämä
niin kuin Yhdysvaltain ja Iranin vastakkainasettelu, niin se ei kauheasti läivy sitten Iranin ja muiden valtioiden suhteisiin. Eli Ranska ryhtyy yhteistyöhön Iranin kanssa, Venäjä myy aika paljon aseitakin Iranille tuossa vaiheessa. Argentiina ydinteknologian saralla toimii siinä sitten. Eli tämä Yhdysvallat, Iran vastakkainasettelu ei sillä niin leviä kauhean laajalle. Ja niin Iran saa siinä sitten melko lailla niin vapaasti toimia. No, tämä keskustelu sitten sitä ydinaseesta osittain kytkeytyy sitten siihen kansainväliseen tilanteeseen Iranin osalta. Ja siellä sitten annetaan fatwa tuosta ydinaseiden kiellosta. Islamilaisen lain näkökulmasta itse asiassa niin joukkotuhoaseet niin ei voi olla mitään muuta kuin kiellettyjä. Eli islam on siinä mielessä mielenkiintoinen uskonto, että siellä säädellään paljon niin yhteiskunnan toimintaan liittyviä asioita, ja yksi tällaista niin sodankäyntiä, että milloin on oikeutettua käydä sotaa, miten sotaa käydään. Ja semmoinen satunnainen niin väkivalta, joka kohdistuu mielivaltaisesti niin ihmisiin ja omaisuuteen, niin se on islamin näkökulmasta rikollista, joten sitten se looginen seurausta annetaan fatwa, tämmöinen niin juridinen lausuma siitä, että ydinaseet on laittomia. Tämähän on tietysti sitten, tämähän on niin kuin tämmöinen PR-stunttihan tämä on, ja yksi niin kuin semmoinen mielenkiintoinen kysymys on, että kuinka niin kuin vakava ikään kuin tämä on, että missä määrin tämä on oikeasti sen islamistihallinnon niin kuin tahto ja ilmaisu, ja missä mielessä se on niin kuin tarkoitettu vain vakuuttamaan porukkaa, että mitään tällaista aseongelmaa ei ole. No, tämä Iran kehittää siis tämän NPT:n puitteissa ydinteknologiaa tuossa vaiheessa, mutta niin nämä voimalaprojektit ei juuri etene ja tilanne on niin sillä tavalla, että se laahaa kaikessa hiljaisuudessa siinä. Mutta tämä kuitenkin niin maa, jossa on laaja koulutettu väestö, siis Iran on islamilaisen tasavallan aikana pystyy nostamaan koulutustasoa todella voimakkaasti. 80-90-luvut on sellaisia, että milloin niin kaikki lapset saadaan, siis lähes kaikki saadaan kouluihin, yliopistokoulutus laajenee todella massojen koulutuksessa ja niin edelleen. Tämän päivän Iranissahan enemmistö yliopisto-opiskelijoista on naisia, ja naisten osuus luonnontieteiden ja teknologia-alan opiskelijoista on maailman korkein. Siellä tapahtuu todella raju ja nopea koulutustason lisääntyminen, johon liittyy sitten se, että paljon porukkaa lähtee ulkomaille opiskelemaan, osa palaa, osa ei palaa. Mutta tässä sitten samalla tämä ydinohjelma etenee. Ja tämä menee aika lailla niin tutkan alla siinä, että mitä siellä tapahtuu ja, ja se mitä näyttäisi tapahtuvan, niin menee aika lailla tämän NPT:n puitteissa. Mutta sitten tämä Mujahedin Khalq, tämä kansanmujahedinit, jotka sieltä maasta nakattiin pihalle, joita muuten tämän päivän iranilaista suuri osa vihaa sen takia, että ne liittoutuivat Saddam Husseinin kanssa ja hyökkäsivät sitten Irania vastaan. Mujahedin Khalq paljastaa, että Iranilla on itse asiassa tämmöinen niin salainen komponentti tässä ydinohjelmassa. Ja se tulee, sieltä tulee aika kovaa faktaa, alkuperäisiä asiakirjoja, valokuvattuja paikkoja ja loikkareita ja muuta vastaavaa. Ja tässä ei jää kauheasti seliteltävää. Tässä on sitten tämä reformistihallinto myöntää sen aika sujuvasti. Toki siinä vähän sitä ämpöilyä on. Tämä homma kytkeytyy osaltaan tähän Iranin myöskin sisäpolitiikkaan, että mikä tämä on, miten yhteistyössä ollaan lännen kanssa, minkälaisia myönnytyksiä ollaan valmiita tekemään ja muuta. Mutta tämä on maailma yllätetään sillä, että ensin tulee paljastus, jota pystytään oikeasti ihan todistusaineiston kanssa, nämä ei ole mitään Netanyahu-juttuja, vaan siinä on kovaa dataa siitä, paikkoja pystytään nimeämään, että siellä on rikastuslaitosta, siellä on tämmöistä, siellä on tuommoista ja näin. Ja sitten hallinto myöntää tämän. Ja tämä tapahtuu 2002. Tämä on nyt sitten se edellinen vuosi siihen, kun Yhdysvallat hyökkää Irakiin. Yhdysvallat hyökkää Irakiin, Israel sitäkin konfliktia on siinä osaltaan rakentamassa, syrjäyttää Saddam Husseinin hallinnon 2003, ja siellä nämä joukkotuhoaseet
on se keskeinen homma. Irakilla on joukkotuhoaseita ja joukkotuhoaseohjelma, ja se pitää niin hoitaa sitä pois päiväjärjestyksestä. Tässä tilanteessa niin hetkeä ennen tätä konfliktia niin paljastuu, että Iranilla on tällainen salainen ydinohjelma. Ja kun sitten tämän NPT:n mukaan sitten aktivoidaan nämä varmistusmekanismit, että miten pitää toimia, niin Iran ei ryhdy yhteistyöhön. Pääsy tiettyihin paikkoihin evätään tai sitten sallitaan, mutta kielletään näytteiden ottoa, tai sallitaan, mutta siinä vaiheessa kun tarkkailijat tulee, niin siellä ei olekaan mitään enää nähtävää, paikat on siivottu ja muuta vastaavaa. Ja tässä tilanteessa sitten niin kun alkaa se paine kasvamaan ja Yhdysvallat sitten hyökkää Irakiin. Ja niin kun ilmeisesti tämä hyökkäys Irakiin on vähän sellainen, että se niin kun yllättää Iranin. Että siellä niin kun Yhdysvallat oli 2002 Afganistaniin mennyt, siellä laajoissa sotatoimista, verrattain laajoissa vielä tuossa vaiheessa kiinni, niin se hyökkäys Irakiin, niin kun, että se ei ollutkaan bluffia ja Saddam Husseinin painostamista, vaan ne oikeasti hyökkäsi siinä. 6-numeroinen määrä yhdysvaltalaissotilaita ja liittolaisjoukkoja vyöryi sinne ja se on viikoissa maapaketissa. Niin Iranissa sitten niin kun ymmärretään, että tässä muuten saattaa käydä huonosti, koska Yhdysvallat on puhunut näistä roistovaltioista tämän syyskuun 11. päivän iskun jälkeen, ja nämä roistovaltiot niin Lähi-idässä on sitten Afganistan, Iran ja Irak. Näistä kahteen Yhdysvallat on hyökännyt, ja Irakin homma ne näyttää menevän tosi nopeasti päätöksensä. Se sodan alkuhan on sellainen, että viikkoja myöhemmin George Bush pitää puheen lentotukialuksilla, että olette tehtävä on hoidettu. Että se näytti, että se on niin siisti homma, missä ei seuraa sen laajempaa. Mutta tämä niin selkeästi säikäyttää niin Iranin, ja tässä vaiheessa reformistit on vallassa, niin he tarttuu tähän tilaisuuteen. Eli niin että nyt on mahdollisuus niin tähän liennytykseen niin lännen kanssa. Tämä niin sanottu EU3, Ranska, Saksa ja Iso-Britannia on se, mitä lähestytään, ja sitten Yhdysvallat. Mutta Yhdysvallat kieltäytyy neuvotteluista. Ja tätä jotkut pitää, että tässä on taas semmoinen hetki, jolloin on ehkä tehty aika iso virhe, koska niin selkeästi niin siellä reformistit hyödyntää sen tilanteen vaaleissa saamansa mandaatin, että heitä on äänestetty, neuvotellaan nyt lännen kanssa, ja samalla sitten on olemassa se paine, sotilaallinen paine Afganistan-Irak-tapahtumien takia, että ne niin radikaalit, jotka niin kenties haluavat sanoa, että ei neuvotella, niin heidän pitää sitten vastata siihen kysymykseen, tai pitäisi vastata kysymykseen, mitä muuten ajattelitte tehdä, että Yhdysvaltojen joukot on Kabulissa ja Bagdadissa, ja niin kuin kumpikaan operaatio ei, niin kuin, tai kumpaankaan pääkaupunkiin pääseminen niin kuin aika laskettiin viikoissa, että niin kuin mitä sä ajattelitte tehdä. Mutta Yhdysvallat sitten Bushin johdolla kieltäytyy tästä neuvottelutarjouksesta, ja varmaankin osaltaan se syy on siinä, että uskotaan, että Irania pystytään sitten painostamaan sotilaallisilla keinoilla tai sotilaisten keinojen uhalla. Mutta EU-kolmikko siihen lähtee liikenteeseen. No, tämä 2004 sitten syntyy tämä niin Pariisin sopimus, joka nyt ei ole mikään kauhean syvälle menevä sopimus, mutta sen idea on oikeastaan jäädyttää se tilanne. Iran sitoutuu siihen, että nyt niin loppuu kaiken uuden rakentaminen. Nyt päästetään ne tarkkailijat sitten maahan tarkistamaan, mitä haluavat tarkistaa. Ja tämä salainen ydinohjelma, mikä maalla oli, että se julkistetaan. Sehän on olennainen juttu, mikä oli tämä iranilaisten teesi tässä, että he ei ole itse asiassa rikkoneet NPTtä. Tämä on sellainen, mikä varmaan pitäisi jossain kansainvälisessä tuomioistuimessa käsitellä, että siitä voisi laillisen tuomion sanoa. Mutta NPTn piirissä
on sallittua esimerkiksi kehittää näitä uraanirikastuslaitoksia tai muuta. Sillä on ilmoitusvelvollisuus, nyt en muista ulkoa, niin en sano, mutta N kuukautta ennen kuin laitos otetaan käyttöön, niin se pitää niin kuin julkistaa. Niin Iranilla on tässä siinä semmoinen vähän niin kuin takaportti, että ei me oikeastaan olla rikottu tässä nyt sopimusta, kun eihän nämä laitokset ole lähimainkaan valmiita. Että me oltaisiin sitten kyllä ilmoitettu ne, niin sitten kun ne on valmiita. No sen saa uskoa, jos haluaa uskoa, mutta oli asiasta mitä mieltä tahansa, niin ei se nyt sen NPT:n hengen mukaista ole kehittää sellaista teknologiaa, joka soveltuu myös ydinaseiden kehittämiseen, vaikka niin kuin lain kirjaimen näkökulmasta voikin sanoa, että jos se otetaan käyttöön ja ilmoitetaan sen riittävää ajan ennen, niin ei sopimusta rikota. Mutta tämä niin kuin käytännössä että sitä paljastui tämä laillinen ydinohjelma, niin tähän tuhosi, tai siis niin kuin kätketty ydinohjelma, niin tähän tuhosi Iranin luotettavuuden tämmöisenä sopijakumppanina aika lailla totaalisesti. No Mahmoud Ahmadinejad valitaan sitten maan presidentiksi, ja Ahmadinejad on radikaali kaveri, enemmän tosi nationalisti kuin mikään uskonnollinen konservatiivi. Hän on tämmöinen, niin voisi sanoa, että aika aikaansa edellä oleva kaveri, että tuommoisena niin populistipoliitikkona, että varmaan aikakaudella, jossa on Bolsonarot ja Erdoganit ja Trumpit vallassa, niin Ahmadinejad ei siinä sakissa niin kauheasti eroisi, mutta tämmöinen niin iranilainen populisti. Ja siellä on vahvistunut tässä tilanteessa tunnelmat siitä, että tämä lännen toiminta on tämmöistä sanelupolitiikkaa, ja toisaalta sitten kun on vuosi 2005, niin on käynyt ilmeiseksi, että Yhdysvallat ei ne olekaan niin vahvoja sotilaallisesti. Afganistanissa taistellaan edelleenkin, 2005 Irakissa taistellaan enemmän kuin taisteltiin tosiasiallisesti silloin, kun Yhdysvallat sinne hyökkäsi. Iranhan myöskin tukee tämän Irakin alueella sitten näitä Shia-taistelijaryhmittymiä, joista osa taistelee yhdysvaltalaisia vastaan, osa sitten tässä Irakin sisällissodassa. Ja että niin Yhdysvallat näyttää olevansa niin jumissa sodissa, joiden kannatus kotimaassa heikkenee. Niin tällaisessa muuttuneessa tilanteessa sitten tämä Ahmadinejadin retoriikka vetoo siinä sitten. Ja Ahmadinejad vetää aika yllättävällä tavalla ihan suoraan näiltä omilta ydinneuvottelijoilta Maton jalkoilta. Syyttää ihan suoraan, että tämä Pariisin sopimuksen neuvotteleet neuvotteludelegaatio, että ne on maanpettureita. Että ei tällaista sopimusta saa tehdä. Että ei Iranin tarvitse luopua mistään ydinohjelmasta tällä tavalla ulkovaltojen sanelusta. Että Iranilla on oikeus ydinohjelmaan. Ahmadinejad nimenomaan siis puhuu retoriikassaan rauhanomaisesta ydinvoimasta, ei aseessa, mutta ei tällaisen pidä ryhtyä. Ja Ahmadinejadin hallinto sitten irrottautuu tästä sopimuksesta. No se tapahtuu taas sitten sääntöjen mukaan, eli tämä Pariisin sopimuksessa on määritelty, millaisella protokollalla maa voi irrottautua siitä sopimuksesta. Ja niin sinänsä taaskaan Iran ei juridisessa mielessä riko sopimusta, mutta irrottautuu siitä ja käynnistää tämän ohjelman uudelleen. Ja tämä on sitten sellainen hetki, tämä Ahmadinejadin valtakauden alku, jossa sitten se huoli alkaa kasvamaan aika voimakkaastikin, niin tämä Israelin retoriikka kovenee, koska tuohon mennessä Iranilla on jo aika kattavasti ne ydinteknologian tietyt osaset hallussa. Siellä omasta maaperästä kaivetaan uraania, joka pystytään rikastamaan polttoainevahvuuteen todistettavasti, mutta teknologisestihan homma on vaan sitten sitä samaa sentrifugin pyörittämisen jatkamista, että se on ydinasevahvussa. Ja muut nämä komponentit alkaa olla myöskin siinä sitten läjässä, että aletaan jo miettimään siinä, että lähestyykö Iran sellaista pistettä, sillä oikeasti on se ydinase hallussa. Mutta tämä on sitten tämä Ahmadinejadin retoriikka, missä puhutaan Israelin poispyyhkäisemisestä maailmankartalta, tai näin tämä länsimaassa käännetään,
mutta hän puhui niin sionistihallinnosta, ei Israelista, tarkkoja ollaan. Tämä retoriikka, sitten tämä yhteistyöstä kieltäytyminen, edelleenkin NPT-sopimuksen näkökulmasta, niin hyvinkin kauniisti tulkiten niin kuin näiden tarkastusten häiritseminen ja haittaaminen, niin tämä, niin kuin, tässä menee sitten niin kuin kuppinuriin. Eli 90-luvulla tämä niin kuin Iranin ja ulkovaltojen suhteessa, niin se oli oikeastaan se, että Iranilla oli suhteita niin kuin maiden välillä, joidenkin maiden kanssa hyviä ja huonoja, mutta ei ollut semmoista niin kuin blokkia. Et siellä oli Yhdysvallat, jotka ajoi tiukkaa linjaa, mutta ihan Yhdysvaltain liittolaisiakin, joita koko homma ei kiinnostanut, niin kuin Ranska esimerkiksi rakentaa Iranin tehtaita, osallistuu ydinteknologian kehittämiseen, Venäjä sama homma ja niin edelleen. Mutta tämä Ahmadinejadin retoriikka taustalla, tämä yllätys siitä, että maa oli salassa kehittänyt ydinteknologiaa, vaikka ehkä ei rikkonut lain kirjainta, ja sitten tämmöinen Israelin tuhoamisesta puhuminen, vaikka se nyt miten haluaisi käännösvirheeksi kääntää, niin tämä niin kuin yhdistää nyt ulkovallat Irania vastaan. Ja silloin alkaa sitten tapahtumaan, eli 2006 tämä IAEA toteaa, että nyt se rikastustoiminta pitää loppua, kun heillä ei ole rajoittamatonta pääsyä näihin laitoksiin, oikeutta ottaa näytteitä ja niin tämmöiseen reaaliaikaiseen tarkkailuun, niin NPT-sopimuksen valvonta on mahdotonta. Ja silloin toteavat, että tämä toiminta pitää lopettaa, ja nimenomaan nyt se uraanirikastus on tässä se olennainen juttu, koska se on se kriittinen homma, että jos sitä rikastustoimintaa ei ole, niin Iranilla ei pysty olemaan ydinasetta ihan riippumatta siitä, mitä kaikkea muuta siellä on kehitetty. Ja tämä menee YK:n turvallisuusneuvostoon, ja tosiaan tämä Ahmadinejadin ja kumppaneiden diplomaattiset taidot tai niiden puutteet, plus sitten tämä 2000-luvun alun luottamuksen rikkomus, niin sieltä ei tule Kiinan suunnalta eikä tule Venäjän suunnalta vetoa YK:n turvallisuusneuvostossa, ja lähtää niin kuin todella raskaat sanktiot Iranille. Taloussaarto, asevientikielto ja sitten muuta seuraa. Ja tämä on, niin kuin, jos vertailee niihin aiempiin hommiin nähden, niin on jotain sellaista, mitä Iran ei ole tuossa mittakaavassa niin kuin kohannutkaan. Eli aikaisemmin ulkovallat ei tällä tavalla niin kuin yhteistyössä olleet toimineet, ja niin Iran pystyy asioimaan osa länsimaidenkin kanssa, jos ne suhteet Yhdysvaltoihin kovin hääppöiset olleet. Mutta tässä sitten tulee talouden kannalta murskaavat pakotteet. Yhdysvaltain tiedustelu sitten 2007 virallisissa raporteissaan toteaa, että Iranilla on ollut tällainen kynnysvaltioasemaan tähän ydinohjelma, joka on ilmeisesti lakkautettu 2003. Eli silloin kun se paine alkoi kasvaa siinä määrin, että niin kun Iranissa alettiin sotaa pelätä, niin sen salaisen ohjelman nämä tietyt elementit, niiden kehittäminen lopetettiin. Mä en tunne nyt ydinaseteknologiaa niin tarkasti, että en osaa sanoa, että mitä ne jutut siellä on ollut. En muista tuosta raportista nyt ulkoa, niin rupesin siihen sanomaan. Mutta että niin Iran lopetti tämän homman. Mitä tämä kynnysvaltiostatus tarkoittaa? Niin se tarkoittaa sitä, että jos joku maa on kynnysvaltio, niin sillä on kaikki teknologiset edellytykset kehittää ydinase, mutta sillä ei välttämättä ole ydinaseohjelmaa eikä aikeita siihen. Esimerkiksi vaikka joku kynnysvaltio, mikä niin pidetään tällaisena, vaikka Japani. Et silloin kaikki teknologiaosaset löytyy, niin uraania ja niin edelleen, ja osaaminen pommin rakentamiseen, jos se tahtoo. Ja niin nimenomaan tämä oli siinä se olennainen, että Iran ilmeisesti tavoitteli nimenomaan se kynnysvaltioasema, että tarvittaessa voidaan lyhyellä aikavälillä kehittää se ase, joka niin kuin kansainvälisen lain näkökulmastahan tämä on sillä ikään kuin turvallinen juttu, jos muut vaan luottaa sinuun. Niin kuin moni maa, jolla on laaja ydinteknologinen osaaminen ja resursseja, niin on kynnysvaltioita. Siis tämän päivän maailmassa huomattava osa ydinvoimaa käyttävistä korkean teknologian maista on kynnysvaltioita, eikä siinä nyt kukaan niin kuin moukkaa siitä, että miksi Japanilla on tällainen teknologinen
osaaminen, mutta Iranin tapauksessa ymmärrettävistä syistä sitten homma on toisenlainen. Mutta paine Irania kohtaan kasvaa ja tässä vaiheessa sitten Iranin kohdistuu tällainen niin kuin muutakin kuin vain poliittista painetta. Siellä nähdään tämmöinen salamurhakampanja, jossa todennäköisesti taustalla on nimenomaan taas tämä Mujahedin Khalq, iranilaisia ydinteknologian ja ohjusteknologian piirissä olevia henkilöitä salamurhataan, ja 2010 tapahtuu tämä Stuxnet-homma, eli maailmalla leviää tämmöinen tuntematon tietokonevirus, joka kyllä noteerataan, mutta siitä ei oikein ymmärretä, että mikä tämä homma, että on kehitetty tämmöinen virus, joka leviää tehokkaasti, mutta ei näytä tekevän mitään muuta kuin pyrkivän pysymään piilossa ja leviämään. Mutta sitten tuolla Natanzissa, jossa Iranilla on tällainen sentrifugilaitos, jossa siis rikastetaan nimenomaan uraania, siellä sitten rysähtää ja jälkikäteen tiedetään sitten, kun se viimein saadaan tämä viruksen koodi auki, että se virus on sellainen, että se etsii sellaista pari maljakkoa, tällaista muistaakseni Philipsin tämmöistä teollisuusohjaajan piiriä, joka on kytketty valmistajan X tämmöiseen moottorikoneistoon. Kun se löytää sen, niin se alkaa syöttämään sinne sellaista dataa, että se moottori laitetaan ylikierroksille ja epäsäännöllisesti käymään. Natanzin laitoksessa pamahtelee valtava määrä sentrifugeja rikki. Se on peruskallion alle rakennettu laitos. Olisi hankala kuvitella sellaista tavanomaisella aseella tapahtunutta iskua, joka olisi aiheuttanut yhtä laajaa tuhoa kuin tämä oli. Eli se rikastuskapasiteettiin myötiin tosi iso lovi. Tässä nyt ei tiedetä taaskaan ole mitään sellaista lähdettä, mitä voisi tuommoisena Jumalan totuutena sanoa, mutta merkittävällä tavalla tätä Iranin kykyä tuottaa rikastettua uraania rampautetaan tällaisella tietokonevirusoperaatiolla. Ja tänäkään päivänä varmuudella ei tiedä, että kuka tämän takana oli. Yhdysvalloilla se kapasiteetti ihan varmasti on, Israelilla kenties. Israel oli Irania uhannut iskuilla ja toimilla sitten. Ja kaikki odottivat, että jos Israel jotain tekee, niin se todennäköisin tapa olisi ollut sitten tämän Osirakin reaktorin tyyppinen isku, eli tuhotaan ilmavoimilla sitten joku kriittinen kohde. 2000-luvullahan Syyriassa Israel tuhosi mitä ilmeisemmin rakenteella olleen niin syyrialaisen reaktori, jota Syyria rakensi Pohjois-Korean tuella ja mahdollisesti kytkeytyi ydinaseohjelmaan. Tämän tyyppistä odotettiin, että jos Israel jotain tekee, niin pommikoneella se tapahtuu. Mutta oli sitten mikä siinä tahansa takana, niin Iranin ohjelman kannalta merkittävää tuhoa aiheutettiin ja nimenomaan sinne suuntaan, missä ne epäselvyydet tämän rauhanmaisuuden osalta potentiaalisesti oli suurempia. No 2011 sitten 70-luvulla aloitettu Busherin ydinvoimala sitten viimein valmistuu. Venäläisethän sen rakentaa sitten loppujen lopuksi. Eli Ranska vetäytyy projektista, Iranilta se homma ei omin voimin onnistunut, niin sitten Rosatom sen sitten viimeistelee. Mutta nämä taloudelliset pakotteet Irania kohtaan on todella voimakkaat, ja Iranhan osittain missaa tässä 2000-luvulla tuon öljybuumin näiden pakotteiden takia. Tosin nykytilanteeseen nähdään Iran kyllä pystyy viemään aika paljon öljyä, mutta se taloudellinen hinta alkaa käymään isoksi. Ja taas sitten vaaleissa tapahtuu keikahus. Hassan Rouhani valitaan 2013, yllätysehokas, maltillinen presidentti. Ja tämä näkyy myös Iranin parlamenttivaaleissa. Ja tällaisessa tilanteessa sitten se mandaatti nyt neuvotella länsimaiden kanssa vahvistuu. Se Ahmadinejadin homma on nähty. Se tosiaan sen sijaan, että Iran olisi tehnyt mitä haluaa ja näyttänyt maailmalle, niin maailma yhdistyi Irania vastaan ja saatiinkin pakotteet, ennen näkemättömän voimakkaat pakotteet. No siihen sitten se vastareaktio ja neuvotellaan tämä ydinsopimus. Ja tämä ydinsopimuksen idea on nyt sitten saattaa tämän
niin Iranin ydinohjelma todenteolla sitten siihen valvontaan. Se oikeastaan perustuu hyvin pitkälle siihen, että mikä sinne nyt meni aikanaan niin kuin päin prinkkalaa, että miten se Iran onnistui 2000-luvun alussa salassa kehittämään sitä teknologiaa ja sitten sellaisia mekanismeja, joilla voidaan varmistaa se, että ei kehitetä sitten tällaista ydinaseteknologiaa, johon kuuluu muun muassa se, että nämä avainlaitokset pistetään ympärivuorokautiseen automaattiseen tarkkailuun. Tämä Arakin reaktori on tällainen koereaktori, jota Iran oli rakentamassa tämmöiseen kotoperäiseen teknologiaan perustuva reaktori. Ja itse asiassa sen reaktorin tässä toiminnassa, niin kuin sillä oli ihan itse asiassa suomalainen oli yksi näistä asiantuntijoista, jotka sitten arvioivat, että tämä on sellainen reaktori, joka soveltuu plutoniumin tuottamiseen. Ja plutoniumhan on siinä mielessä vinkkeä materiaali, että sillä ei nykymaailmassa kauheasti rauhanomaisia käyttötarkoituksia ole. Se on erinomainen ydinasemateriaali, mutta osittain johtuen käytänteistä niin sitä ei niin kuin käytetä ydinenergian tuottamiseen. Tämä Arakin reaktori soveltuu, jos sitä käytetään tietyllä tavalla, niin plutoniumin tuottamiseen. Ja tämän sopimuksen yksi perusjuttu on sitten tämä, että tämä Arakin reaktori siinä vaiheessa, missä se oli, niin tuhotaan. Se reaktorin ydin täytetään betonilla ja niin sillä sitten homma hoidetaan. Ja uuden reaktorin rakentaminen alkaa, mutta se suunnitellaan sitten niin kuin uusiksi. Tämä Arakin reaktorin rakentaminen on tälläkin hetkellä käynnissä ja yksi syy siihen, miksi ei toki lähimmäänkaan ainut eikä suurin, mutta yksi syy miksi siihen, että EU on ylläpitänyt tätä niin kuin ydinsopimuksen käytänteitä, niin on se, että tässä on mukana sitten eurooppalaisia valtioita tässä Arakin reaktorin rakentamisessa, että se halutaan pitää niin kuin siinä silmien alla. Että sinne on tarkoitus rakentaa reaktori, joka soveltuu myös lääketieteellisten isotooppien valmistamiseen, taas täysin laillista, mutta että se pitää tehdä sellaisena, että siellä ei mitään plutoniumia ruveta huomaamatta tekemään. Tämä ydinsopimus on alkuun ihan reilustikin menestys, mutta sitten Donald Trumpin hallinto Israelin paineessa vetäytyy tästä ydinsopimuksesta. Ja tämä ajaa nyt tämän koko sopimusjärjestelmän aika lailla kriisiin, koska sitä seuraa sitten pakotteet. Tämä siis tapahtuu siitä huolimatta, että niin kuin näissä kansainvälisissä raporteissa ja arvioissa IAEA, eli kansainvälinen ydinenergiajärjestö, MI6, Britannian tiedustelupalvelu, CIA, Ranska ja Venäjä sekä virallisesti tiedustelupalvelujen kautta vahvistaa, että nyt se Iran viimeinkin noudattaa näitä sopimuksia, että nyt tämä homma on niin kontrollissa. Mutta Yhdysvalloilla on siellä sitten toisaalta siellä on tämä Netanyahun lobbaaminen, Israelin lobbaaminen, että nyt tämä sopimus on niin suurin piirtein pahinta mahdollista, mitä voidaan tehdä. Ja toisaalta sitten se, että Obaman ja kumppaneiden neuvotteleva ydinsopimus on todella suppea. Siis se on sillain, se on hieno sopimus, se kyllä saattaa tämän Iranin ydinohjelman täysin kansainväliseen valvontaan, ja sitten Iran vastineena saa sitten pääsyn teknologiaan ja pääsee talouspakotteista eroon, mutta se ei puutu, no se on ydinsopimus, mutta se ei puutu joihinkin muihin asioihin, mitä pidetään ongelmallisena Iranin toiminnassa. Se ei esimerkiksi, tämä sopimuspaketti ei käsittele millään tavalla sitä, että miten Iran toimii lähialueella. Niin kuin Iranhan tukee esimerkiksi Hezbollahia Libanonissa, terroristijärjestö, joka pyrkii ihan ääneen sanotustikin Israelin tuhoamiseen. Iran puuttuu Irakin sisäpolitiikkaan aika voimakkaasti ja nämä iranimieliset ryhmät operoivat oikeastaan siellä kaikkialla lähialueilla. Toisaalta tämä sopimus ei myöskään puutu Iranin ohjusteknologian kehitykseen, mikä hermostuttaa niin naapurimaita kuin niin länsivaltojakin. Ja siellä ainoastaan niin lukee tällainen ympäripyöreä toteamus, että Iran pidättäytyy niin tällaisen ydinasekelpoisten ohjusten kehittämisestä. No, mutta sitä ei määritellä sitä ydinasekelpoista ohjusta millään tavalla siellä sen enempää, eikä sitten mitään sanktioita. Että se on vaan semmoinen, että
Iran pidättäytyy siitä. Niin tämä Iranin muu toiminta, johon siis kuuluu esimerkiksi Hizbollahin ja Hamasin tukeminen, niin jää siihen ulkopuolelle, mikä luonnollisesti Israelia sieppaa. Ja toisaalta sitten tämä ohjusteknologian kehitys, joka nähdään tämmöisenä sotilaallisesti merkittävänä, jää siihen ulkopuolelle. No ne syyt on käytännössä sellaiset tässä, että se, niin kuin Obaman hallinto halusi sopia nyt sen ydinasehomman ja ydinteknologian pois palaa kerrallaan. Mutta tämä oli se, mikä sitten sitä Trumpin hallintoa niin miellyttänyt. Ja yksihän näistä Trumpin lupauksista oli silloin jo vaalikampanjan aikaa, että hän niin neuvottelee Iranin kanssa paremman diilin. Ja nyt on tainnut sanoa, että oliko että 2 viikossa vai kuukaudessa neuvottelee sitten paremman sopimuksen, jossa ne valitaan tuolla. Mutta Yhdysvallat vetäytyy sitten tästä sopimuksesta ja määrää pakotteet, eikä EU ja kumppanit ole kauheasti pystynyt tähän sitten oikeastaan puuttumaan. Nämä nykypakotteiden taloudelliset seuraukset on vielä raskaampia kuin nämä aiemmat. Eli nythän esimerkiksi toisin kuin silloin aikaisemmin, niin Iranin öljyvientihan on romahtanut. Riippuen kuinka laajasti sen salakuljetuksen haluaa laskea, niin puhutaan jopa 90%. No, tämä ydinohjelma kuitenkin sitten niin jatkuu edelleenkin Iranissa. Ja niin tämä Darkovinen laitos, joka se oli alun alkaen piti olla ranskalaisten rakentama, se on ensimmäinen iranilainen kotoperäinen reaktori. Iranissa on tällä hetkellä 3 ydinreaktoria. Nämä Bushehr-reaktorit, jotka on Rosatomin projekteja, ja taitaa muuten olla saman reaktorityypin variantti, mitä tänne Suomeenkin puuhaillaan, mitä siellä rakennetaan. Ja tämä ohjelma on sitten edelleen käynnissä. Ja Iran ryhtyi siinä sitten tämän Trumpin hallinnon ratkaisun jälkeen purkamaan näitä velvoitteita, eli tämän 2015 sopimus antaa niin osapuolille niin tiettyjä oikeuksia niin purkaa velvoitteita, jos tietyt premissit ei täyty. Toki taaskin voidaan kysyä, että mitkä ne on ne niin oikeat tulkinnat, niin se on tässä erikseen. Mutta Iran ryhtyi sitten purkamaan näitä järjestelyitä käytännössä 90 päivän välein niin luopu niistä osasista. Esimerkiksi nosti tämän uraanivarastojen määrää, eli yksi näistä ydinsopimuksen kuvioista oli se, että Iran ei saa tiettyä määrää enempää uraania varastoon ja käytetty ydinpolttoaine viiään maasta ulos. Siellähän on vaihtelevassa määrin plutoniumia saatavilla ja niin edelleen. Niin Iran rupesi 90 päivän välein aina nostamaan niitä rikastusrajoja tai purkamaan sitten näitä muita velvoitteita. Ja riippuen vähän mitä lähettämä uskottaa, niin jossakin vaiheessa viime vuonna tai viimeistään tänä vuonna sitten alkoi taas uudelleen tämä tarkkailijoiden häirintä. Ja käytännössä siis pitkiä viiveitä siinä, että päästään laitoksia tarkistamaan, tai joitakin paikkoja IAEA nyt tuoreen raportti on syyskuulta, niin siellä on joitain paikkoja, mitä Iran ei ole päästänyt tarkkailijoita ollenkaan siihen. No siinä on taustalla semmoinen tempasu, mikä tämän israelilaisen diplomatian semmoinen taidonnäyte. Israelhan julkaisi tuossa tovi sitten tällaisen ydinarkiston, jollakin tavalla olivat salakuljettaneet materiaalia. No se, mitä sieltä on julkaistu, niin tähän mennessä sieltä ei paljastunut yhtään mitään, mitä ei ole tiedetty. Mutta se Israelin julkaisemissa materiaaleissa, niin siellä esitettiin aika suoria väitteitä, että siellä ja tuolla on tämmöisiä salattuja ydinkohteita. No väitehän voi olla sinänsä uskottava, jos palataan vajat 20 vuotta taaksepäin, jolloin Iranilla ihan varmasti tällaisia oli. Mutta nämä kohteet on sotilaskohteita. Niin nyt niin Iranin näkökulmasta tämä on aika ongelmallinen tilanne, että päästetäänkö ulkovaltojen tarkkailijoita salaisiin sotilastukikohtiin, koska Israel väittää, että siellä on ydinteknologiaa. No jos Iran päästää sinne, niin sitten päästetään sotilassalaisuuksien äärelle. Jos ei päästetä, niin sitten ruvetaan muistuttelemaan siitä, että miten se oli muuten tuossa 2000-luvun ensimmäisen vuosikymmenen alkuvuosina, että mitä siellä salaisissa paikoissa puhuttiinkaan. Ja tämä kissahiirileikki nyt on jatkunut. IAEAn tarkkailijoita on päästetty joihinkin näihin kohteisiin. Mitään erityisempää sieltä ei löytynyt, mutta syystä eli toisesta joihinkin kohteisiin ei ole päästetty.
Ja Iran on myöskin laajentanut tätä rikastuskapasiteettia ja ottanut käyttöön uuden sukupolven näitä sentrifugeja. Tänä vuonna itse asiassa, nyt en muista oliko se myöskin tämä Natansin laitos vai sitten joku näistä muista, mutta otettiin käyttöön uuden sukupolven sentrifugeja. Ja maalla on nyt sellainen kapasiteetti, mitä sille ei koskaan ollut, niin olemassa. Tosin nämä rikastuslaitokset on edelleen IAEA:n tarkkailussa, se pitää todeta, mutta siellä on nyt arvioitu sitten, että jos tämä tarkkailu loppuisi, se päätös tehtäisiin ja Iranilla olisi tarvittavat materiaalit käytössä, no uraanivuoret kasvaa koko ajan, koska Iran on lopettanut niiden maastaviennin, se, että se pommimateriaalin kehittäminen ei siltä osin enää olisi mikään vuosien projekti, vaan arvioitu, että Iranilla saattaa olla jopa kapasiteetti usean pommin materiaaleihin vuodessa, jos haluaa. Toki se on muutakin kuin rikastettua uraania, niin sen valmiin pommin rakentaminen, mutta nyt tässä on tämmöinen aika häijy pattitilanne syntynyt. Mutta sitten nyt katsotaan kuitenkin näitä, mitä tässä nyt on ollut niin kyllähän se tilanne on sellainen, että siinä vaiheessa, kun Trumpin hallinto vetäytyi tästä sopimuksesta, niin Iranista todettiin, että se on täyttänyt nämä vaatimukset. Että ne ohjusteknologiat ja muut on siellä se oma juttuunsa, mutta Iran tätä sopimusta noudatti. Sama myöskin sitten vielä vähän yli vuosi sitten, no ei on sitä nyt kohta 2 vuotta, mutta 2019 alkuvuonna CIA, että kyllä Iran edelleen noudattaa tätä sopimusta. Se on, taaskin näkyy se semmoinen Iranin tämmöinen taitava diplomatia ja lain tulkitseminen riittävän luovalla tavalla, että sopimusta sinänsä ei ole rikottu, mutta että niitä maalitolppia on saatu siirrettyä aika paljon. Mutta sitten tosiaan tämä nyt tämä ihan tuore juttu, mistä sitten Ranskakin nyt sitten on murahtanut ensimmäistä kertaa, että ei se enää pykälistä voidaan keskustella, mutta sopimuksen hengen mukaan Iran ei enää toimi. Se, että missä vaiheessa se rajan yli maa on mennyt, niin se on sitten toinen kysymys. Mutta tosiaan tämä ydinohjelma siis kytkeytyy tähän ohjusohjelmaan siinä sen potentiaalisen ydinasekäytön kautta, jos Iran sille tielle lähtee. Ja tämähän se on se todellisuus. Eli Iran, joka vielä Irakin sodan aikaan, sillä ei ollut minkäänlaista kehittynyttä ohjusteknologiaa, niin Iranhan on siirtynyt nyt tämmöiseksi yhdeksi maailman kehittyneistä ohjusten käyttäjistä. Ja nyt viime vuosina on demonstroinut sitten sen, että pystyy iskemään tällaisia pistemaaleja vastaan. Eli tuossa näkyy Aramcon laitos Saudi-Arabiassa viime vuoden syksynä. Virallisestihan nämä oli Jemenin huutheja, jotka nämä ohjukset laukasi, mutta tämmöinen hyvin rajoitettu lennokki ja risteilyohjusisku, puolet Saudi-Arabian öljytuotantokapasiteetista putoaa linjoilla kerraliintasolla. Tässä nyt syyttävä sormi nyt sinne Iranin suuntaan osoitellut. Sitä nyt ei vielä ole varsinaisesti todistettu, että laukastiinko ne ohjukset Iranin puolelta. Todennäköisesti kyllä, vaikka virallisesti on selitetty, että kyllä ne sieltä Jemenistä tuli, mutta ohjusten jäänteistä on pystytty toteamaan, että millään uskottavalla skenaariolla ne nyt eivät jemeniläisten rakentamia ole. Mutta tämähän on tätä kansainvälistä politiikkaa, että niin kauan kuin sä et jää housutkin tuossa kiinni, niin voidaan sanoa, että ei oltu me. Tämä englanninkielinen termi plausible deniability, eli että niin kauan kuin ei voi varmuudella sanoa, että te sen olitte, niin on syyttömyysolettamalla todettava, että näin ei ollut. Mutta joko Iran tai sitten Iranin varustamana nämä Jemenin kapinallisetkin. Tämä isku oli yllättävä, koska nämä Aramcon laitokset oli modernin ilmatorjuntajärjestelmän suojaamia. Siellä Yhdysvaltain Patriot-ohjusjärjestelmät, lyhyen keskipitkän matkan Hawk-patterit suojasi näitä. Ja ainuttakaan risteilyohjusta tai lennokkia ei ammuttu alas. Ja niin kuin tuosta nyt kuvasta näkyy, niin nämä pystyvät iskemään tasan tarkalleen sinne öljyjalostamoon niihin osasiin, mihin haluttiin tämän tuhojen maksimaalisesti. Toinen juttu sitten, toinen demonstraatio tästä näin,
niin sitten saatiin, toki tätä ennenhän Iran oli jo muutaman kerran ballistisia ohjuksia käyttänyt, tässä siis lennokkeja ja risteilyohjuksia, mutta kun tuossa alkuvuonna Yhdysvallat salamurhasi Bagdadin kansainvälisellä lentokentällä Qasem Soleimanin, Iranin Quds-joukkojen, joka on siis tämmöinen niin kuin erikoisjoukot, jotka operoi tämmöisissä pimeissä operaatioissa maan alla, ja joka siis johti tämän Iranin ja liittolaisten sotatoimia Syyriassa ja Irakissa ISIStä vastaan, ja oli avainasemassa siinä, että miten Iran on vahvistunut Syyrian ja Irakin suunnalle. Ja tämä kenraali Soleimanin salamurha, niin tähän Iran sitten vastasi iskemällä Yhdysvallan valtojen sotilastukikohtaan, 2 tukikohtaan ballistisilla ohjuksilla. Ja tässä on satelliittikuvaa, missä näkyy sitten noita iskemäkraatereita. 4 osumaa tämän kuvan alueella, joista 3 on tuommoisia niin yksittäisiä rakennuksiin osumia. Ja niin myöskin sillä tavalla, että tämä selkeästi on varoittu näitä niin ihmishenkien tappioita, eli sotilasparakkeihin ja pommisuihin ei ole isketty, vaan kalustohalleja ja niin edelleen. Ja tämä kyky niin iskeä pistemaaleja vastaan ballistisilla ohjuksilla, niin tällainen on niin ollut tämmöinen iso teknologialoikka sitten, mitä niin oikeastaan niin ennen viime vuosien tapahtunut, mitä Jemenissä on tapahtunut, Syyriassa ja Irakissa ja nyt sitten Irakissa Yhdysvaltain joukkoja vastaan, niin ei pidetty niin todennäköisesti, että Iranilla on kykyä käyttää ballistisia ohjuksia tällaisella tarkkuudella, että täältä kehittyneemmät länsimaat, Venäjä, Kiina, niin näitä pidettiin, että tällaisilla tämä teknologia on, mutta niin Iran on kehittänyt sitten tällaista. Iranin ohjusohjelmahan alkoi aikanaan niin Pohjois-Korean kanssa yhteistyössä, mutta tänä päivänä ilmeisesti on huomattavasti edistyneempi. Mutta tämähän oli myöskin sitten kertoo siitä tilanteen vaarallisuudesta ja siitä, että tavallaan, että miten nämä osapuolet on varovaisia, että Iran iski tavalla, jolla selkeästi ei ollut tarkoitusta niin tappaa ihmisiä, ellei huonoturia tapaa, mutta tehdä tämmöinen voimannäyttö. Yhdysvallat ei tähän kuitenkaan sitten vastanneet niin kuin sen kummemmin muuta kuin totesivat, että jos tämä nyt jatkuu, niin seuraavalla kerralla läpsähtää kunnolla ja takaisin. Ja tämä niin kuin kylmä sota sitten Yhdysvaltain ja Iranin välillä on niin kuin nostanut nämä jännitteet aika kovaksi. Mä olin itse viime kesänä silloin Iranissa, kun tämä Yhdysvaltain tiedustelukone ammuttiin alas Persianlahden niin yläpuolella. Niin silloin se niin näki sieltä niin hyvin sen, että miten siellä alkoi niin pyörät pyörimään. Sitten, että siellä niin valmistauduttiin siihen, että jos se isku tulee, että niin armeija ei nyt liikekannalle panoa, mutta kalustoa siellä siirrettiin paikoista toiseen ja valmistauduttiin siihen Yhdysvaltain vastaiskuun. Mutta tämä ohjusteknologia tosiaan, missä Iran on tehnyt aika isot loikat, niin tämä on siellä sitten sen ydinohjelman taustalla niin kummittelemassa. Että kun puhutaan maasta, joka on kykenevä ainakin teoriassa ulottuu tuonne Keski-Eurooppaan saakka asejärjestelmien kantomatka ja tarkkuus on demonstroitu sitten useammallakin suuntaan, niin tämähän se on semmoinen yhdistelmä, että jos tämä yhdistyy ydinaseisiin, niin tätä pidetään sietämättömänä. Mutta tämä ohjusohjelma on siinä keskiössä, miksi tämä Trump-hallinta sitten tämän ydinsopimuksesta luopuu, ei toki ainoa syy, mutta ehdottomasti yksi suurimmista, koska se jäi tyngäksi näiden rajoitusten osalta. Kiitoksia. Olisiko kysymyksiä nyt? Miten se oli tämä reformi? Miten se tarkoittaa Suomessa? Uudistaminen. Eli se perus tämmöisenä virtana Iranin politiikassa on nämä konservatiivit ja reformistit, ketä siellä nyt onkaan, ne rajanvedot on aika hankalia. Mutta reformistit käytännössä tarkoittaa Iranin kontekstissa näitä, jotka pyrkii maltillistamaan sitä hallintoa, vapauttamaan sosiaalista kontrollia, dialogi länsivaltojen kanssa, yhteistyö, vastakkainasetteluus ja niin edelleen. Ja näillä reformisteilla on ollut aika vankka tuki Iranissa, mutta nyt tämä ydinsopimuksen romahtaminen ja sitten tämä valvojien neuvoston toiminta, jossa reformistikandidaatteja on jätetty niin vaalien ulkopuolelle, niin se on rampautunut nyt siellä se faktio. Onkohan parlamentissa 20 tai 30 reformistia tällä hetkellä 290?
Joo. Semmoinen pitäisi kysyä, vaikka se ei suoraan liity aiheeseen, mutta nyt sitten Iranin rooli Syyriassahan on aikamoinen ja tietysti se on Israelille punainen vaate, koska tulevat Israelin rajoille Syyrian kautta. Kyllä. Mitä siitä sanoisit? No siis tämä Iran ajautui tuonne Syyriaan, niin käytännön juttu ensinnäkin se oli tämä, että Iran ja Syyriahan solmii sotilasliiton, puolustusliiton. Ja sitten kun tämä Syyrian sisällissota nyt, siinä on ulkovallat mukana, niin kun tukivat näitä jihadistiryhmiä, niin Iran sillä niin vähän niin kuin ajautui sinne sotaan. Alkuvaiheessahan sinne lähetettiin sotilasneuvonantajia niin tukemaan Syyrian hallintoa ja aseita Syyrian hallinnolle. No sitten siellä kun nämä jihadistiryhmät rupesivat tuhoamaan näille shia-muslimeille tärkeitä pyhiinvaelluspaikkoja, sinne lähti tämmöisiä vapaaehtoisia puolustamaan näitä niin kuin vartioimaan näitä paikkoja, joita taas sitten Iranin hallinto varusti ja tuki ja hyväksyi niiden lähtemisen. Mutta sitten tämä Assadin hallintohan niin kuin kävi tosi niin kuin pohjilla tämän sodan aikana ja niin kuin suurin osa Syyriastahan oli niin kuin näiden eri ryhmittymien, kapinallisryhmittymien hallinnassa ja niin kuin jopa niin kuin Damaskoksen lähiöistä osa oli kapinallisten hallussa. Niin tämä Iran sitten alkoi niin kuin lähettää niin kuin näitä taistelujoukkoja sinne ja niin kuin voisi sanoa, että hyvin vähän samantapainen skenaario, miten Yhdysvallat niin ei ollut Vietnamiin. Että niin sitä suurta päätöstä aloittaa laajat sotatoimet ei missään vaiheessa tehty, niin kuin, vaan koko ajan lisättiin sitä läsnäoloa. Satoja Iranin armeijan sotilaita on kaatunut Syyriassa. Ja niin kuin, tämähän on sillä, että shialaisessa kulttuurissa niin kuin, hautajaiset on tosi tärkeä juttu. Ja niin kuin tämmöisten sankarivainajien muistaminen, niin me kohtuullisella luotettavuudella tiedetään se, että kuinka paljon iranilaisia on kuollut. Ja mä en ole ihan varma, että onko jo 1000 mennyt rikki, mutta siis satoja iranilaissotilaita on kuollut siellä. Ja sitten kun niin se sota on epäsuosittu iranilaisten keskuudessa, hiivaten kallis, mutta myöskin sitten se, että siellä kuolee omia poikia, niin se on sillä hankala paikka, niin sinnehän on sitten rekrytoitu sitten afgaaneja, eli Afganistanissa on tämmöinen Hazara-etninen ryhmä, jotka on shia-muslimeita, Afganistanin hazaroita, mutta myöskin sitten Iranissa olevia afgaanipakolaistaustaisia. Nämä afgaanit Iranissa on tosi syrjitty ryhmä, 80-luvulta alkaa heitä on siellä merkittävässä määrin oltu, ja siellä on niin kuin tosiasiallisesti niin kuin puoli pakkorekrytoitu porukkaa, eli kun ei ole ollut mitään niin kuin pysyviä oleskelulupia, niin on sanottu, että jos sä haluat oleskeluluvan tai jopa kansalaisuuden, niin lähde sotaan. Eli siellä on muun muassa tällainen yksikkö kuin Liva Fatemiyun, eli Fatemen prikaati, joka on tämmöinen iranilaisten johtama afgaanitaistelijoiden niin kuin osasto, jossa niin kuin vapaaehtoiset taistelee sitten tämän Assadin hallinnon puolella. Ja näitä afgaaneja on käytetty siellä kyllä aika raasti hyväksi, aika lailla tykiruokana. Ne tappiot on ollut todella raskaita. Tämä on itse asiassa yksi syy siihen, miksi 2015-2016 Suomeen tuli näitä nuoria afgaanimiehiä turvallisesta Iranista, koska heitä niin kuin värvättiin tänne niin kuin sotaan lähtemään. Ja käytännössä se valinta oli se, että lähdet sinne Syyrian sotaan tai sinut karkotetaan Afganistaniin, missä monet heistä ei ole edes syntynytkään. Eli nämä Iranin afgaanit elävät sellaisessa niin kuin limbossa, jossa suurimmalla osalla ei ole jopa ollenkaan oleskelulupaa tai ei ole pysyvää, eli he on hyvin haavoittuva ryhmä. Niin monet näistä niin afgaaneista, jotka on syntynyt Iranissa, mutta ei ole kansalaisuutta ja niin oleskelulupaa on, niin on joutunut siihen paikkaan, että karkotus itään tai sitten sotaan Syyriaan. Ja tämän takia tännekin on tullut monet Suomen saapuneista 2015-2016 saapuneista nimenomaan näitä hazaroita, jotka ovat lähteneet sitten tässä tilanteessa liikkeelle. Mutta Iran ajautui sinne sotaan, se on Iranissa hyvin epäsuosittu. Itse asiassa niin kuin Iranissa niin kuin tämä Syyrian sota on epäsuosittu. Samoin tämä Hamasin ja muiden palestiinalaisryhmittymien tukeminen on hyvin epäsuosittua. Hizbollahilla oli ennen enemmän kannatusta, mutta sitten kun Hizbollahin porukka on sitten kunnostautunut näiden omien toisinajattelijoiden kurmottamisessa myöskin, ja ainakin tiettyjen huhujen mukaan jopa Iranin maaperälläkin, niin se Hizbollahkaan ei enää niin nauti sillä suosiota. Että jos se yleinen mielipide määrää sitten Iranin ulkopolitiikan, niin se Syyrian sota ja näiden Israelin naapurissa olevien arabiryhmittymien tukeminen loppuisi niin seinään, että ei siellä sitä niin kannata juuri kukaan.
se nähdään osana ongelmaa ja kalliina touhua. Sitten toinen kysymys. Sanotaan, tai meillä on sellainen kuva, että Iranin keskushallinto, islamistinen hallinto on lopulta aika pieni joukko. Siellä on sellainen ydinporukka ja sitten laajat kansanpiirit olisi vähän erilaisen meiningin kannalla. Miten koet tämmöisen niin kuin mielikuvan? Onko se oikein missä määrin? No siis kyllähän tässä nyt esimerkiksi on semmoisia niin esimerkkejä, että 2009 tämä niin mielenosoitukset Ahmadinejadin niin valinnan jälkeen, jossa tämä Mir Hossein Mossavi hävisi, muistinkohan se kuulin oikein, joka tapauksessa Mir Hossein hävisi nämä vaalit, tai hävisi, emme tiedä tästäkään varmuudella, niin silloinhan tämä Teheranin mielenosoitusten kuriin saattaminen vaati näiden Basitsi, joka on tämmöinen puolisotilaallinen järjestö, niiden joukkojen ronttaamista niin sieltä valtakunnan maaseutualueelta ja muualta. Ja tämä hallinnon kannatus, niin käytännössä niin se uskonnolliset konservatiivit ja maaseutuväestö, siellä se on laajempaa, mutta että kun sieltä ei ole sellaista niin objektiivista kyselydataa oikein, niin sitä on hankala sanoa, mutta kyllähän se niin kertoo aika paljon siitä, että Teheran 15 miljoonaa asukasta, eli melkein 5% maan väestöstä, niin kun siellä siivottiin nämä reformistikandidaatit vaaleista, Teheran, joka on ollut niin kuin näissä vaaleissa sillä kaikkein kirjavin, että siellä on ollut niin kuin jotain tällaista Ahmadinejadin tapaista tyyppiä ja sitten hyvinkin niin kuin Iranin mittapuulla liberaalia. Teheranista ei valita ainuttakaan niin reformistia, ne on kaikki konservatiiveja, äänestysprosentti 26. Niin mitä se kertoo siitä, että 74%, 3/4 jäi kotiin, niin mitä se kertoo siitä niin hallinnon kannatuksesta niin kansanjoukkojen riveissä. Ja niin kuin sitten myös se vielä tämä kriittinen huomio, että se 26 joidenkin arvioiden mukaan saattaa olla pikkasen, niin kuin, että sitäkin on niin piritelty pari naksua ylöspäin, että se ei ihan niin kamalalla näy. Mutta mä sanoisin, että tuo äänestyskäyttäytyminen kertoo aika paljon siitä. No sittenhän nämä sillä, että mitä siellä niin se porukka haluaa, niin kyllähän siellä niin Iranissa niin on nähty, että mitä tämä niin demokratian tuominen aseilla tarkoittaa, niin miltä se näyttää Syyriassa, miltä se näyttää Irakissa, miltä se näyttää Libyassa, Afganistanissa, että ei siellä niin mitään interventiota kannata juuri kukkaa, mutta se iso kysymys on siinä niin oikeasti, niin missä me ollaan nyt vedenjakajalla, on se, että niin kun aikaisemmin selkeästi nämä reformistit, jotka halusi uudistaa islamilaisen tasavallan, niin kuin nyt tämä Rouhanin porukka esimerkiksi, niin he sai vaaleissa todella isoja niin kannatusmääriä. Mutta että nyt kun tämä reformistit on rampautettu tämän valvojien neuvoston toimesta, niin se, että onko tämä nyt niin tämä reformin kannatus muuttumassa sitten joksikin radikaalimmaksi. Koska nyt viime vuonna ja tänä vuonna Iranissa on taas ollut isoja mielenosoituksia. Ja tämän vuoden alun mielenosoituksissa siellä sitten oli jo tietyissä provinssikaupungeissa niin mielenosoittajien joukossa sotilaita ja poliiseja niin uniformissa. Se, että niin kuin, mitä siinä tapahtuu, niin on hankala sitä niin kuin, tunnelmaa niin kuin arvioida. Että, niin kuin, miten tämä tapahtuu, kun se kuitenkin on niiden vaalien kautta kanavoitunut reformisteille niin kuin, paljon. Ja heillä on ollut tosi vahva mandaatti. Nyt tämä Rouhanin 8 vuotta päättyy ensi vuonna. Niin sinä aikana näiden reformistien niin ne vaalitulokset tuli hyvin vakuuttavia, mutta nyt ne reformistit murskattiin tämän vuoden vaaleissa ja todennäköinen seuraava presidentti on myöskin kovemman linjan edustaja, mutta mitä se tarkoittaa sitten siellä kansanriveissä, niin hyvin hankala sanoa. Mä en omasta kokemuksesta rupea sanoa, että mulla on vahvan vääristynyt otos sillä, että tunnen niin 2 isommasta kaupungista porukkaa, Teheran, niin koulutettua väkeä hyvin paljon. Ja sitten Shiraz, joka on tämmöinen monarkistien niin linnake tänäkin päivänä niin mulla on, niin mä tiedän, että minun otos on niin vääristynyt kokemusmaailmassa. Mutta noiden vaalien kautta niin tuollaista spekuloisin. Tuota voisi kommentoida, että monessa muussakin Suomessa tai missä muussa maassa tahansa oli tämä samanlainen mentaliteetti käyttänyt, samanlainen joskus muihin, että ei haluta uudistaa niin sitä käännöstä, mutta omassa mutta ei muuta valitti arvon kautta niin sanotusti. Kyllä. Mutta valtiollakin voisi
käydä näin. Kyllä, siinä on. Sitten vielä yksi kysymys, vaikka onkin jo aika yli. Joo, ei mitään, vastaan mielelläni kysymyksiin. Iran on kuitenkin islamistinen valtio, kun sanotaan nyt vaikka näin. Kyllä se on islamistinen, koska se on velayat ja fakih tai valtionhallintojärjestelmä on niin islamin nojaava ideologia. Iran on islamilainen maa ja valtio on islamistinen. Kyllä. Ja sitten on olemassa tämä poliittinen valta ja sitten siellä on kuitenkin uskonoppineet, Ali Khameneit ja nämä, jotka sitten pyörittää sitä uskonnollista. Mikä näiden suhde niin kuin, menee vähän asiasta sivuun, mutta Iranissa kuitenkin puhutaan. Joo, itse asiassa mulla oli dia, missä oli Iranin hallinnon rakenne, mutta poistin sen niin ihan loppumetreillä. Mutta siis se on aikamoinen häkkyrä, mutta se Ali Khamenei, joka on siis niin kuin tämä johtaja siellä, niin hänellä on niin kuin käytännössä veto-oikeus mihin tahansa. Ja sitten semmoinen toimeenpanovalta aika monessa asiassa. Mutta sitten se, että se on enemmän sellaista epäsuoraa vallankäyttöä, että kun se yksi näistä kun Khomeini on tämän valtioideologian velayat ja fakihin niin kuin luoja, niin yksi hänen niistä niin kuin välähyksistä oli, että se valta on hajautettava, muuten se niin kuin korruptoituu, no se korruptoituu selkeästikin riippumatta tästä, mutta että siellä niin kuin on pyritty jollakin tavalla sitä niin kuin rajaamaan niitä niin kuin eri elementtejä, mutta tosiasiassa kyllä siellä on tämä Khamenein sisäpiiri, sen asema on hyvin vahva ja monet päätökset tosiasiallisesti tehdään siellä. Reformistivetoinen parlamentti on toistuvasti törmännyt siihen, että kun tehdään jotain lakialoitteita, niin ne ei mene tästä, siellä se ei ole perustuslakituomioistuin, mutta siis käytännössä perustuslakituomioistuinta vastaava blokkaa, tai sitten Khamenei murahtaa, ja se niin kuin jää siihen, että monet tällaiset niin kuin uudistukset on niin kuin hyytynyt siihen, että lakialoitteita on tehty, mutta sitten niitä ei ole saatu vietyä eteenpäin. Toisaalta sitten Iranissa niin se kynnys mennä kadulle osoittaa mieltä on aika alhainen, niin joissakin tapauksissa julkinen paine on niin kuin edesauttanut sellaisten lakien läpimenoa, mitkä ei välttämättä olisi sitten muuten mennyt. Että siellä on esimerkiksi uudistettu niin kuin lainsäädäntöä perheoikeuden piirissä, niin se semmoinen vahva kannatus niin kuin kadulla on tarkoittanut sitä, että uudistuksia on pystytty tekemään. Kyllä se Khamenein porukka, se, että onko se just Khamenei, niin vakavasti sairas vanha mies, joka tekee ne päätökset, niillä on se niin kuin ylinvalta. Ja käytännössä vähintäänkin voivat estää niin kuin minkä tahansa niin kuin muun elimen tekemän linjauksen. Eivät välttämättä pysty pakottamaan tahtonsa joka asiassa, että ei se ole mikään yhden miehen tai porukan niin kuin diktatuuri siinä mielessä. Mutta kyllä se vallan ydin on siinä. Ja sitten kun se nojaa sitten tähän Sepahiin, eli vallankumouskaartiin, joka on tämä ideologinen armeija. Että Iranissa on kaksi niin kuin tämmöistä asevoimaa, tai oikeastaan 3 tavallaan. Tämä Basitsin vapaaehtoisjoukot, tämmöinen, mikä mobilisoitiin Iran sodassa, mutta josta on tullut tämmöinen niin kuin epävirallinen sisäisen turvallisuuden porukka, jos on pitänyt mielenosoittajien ruveta laittaa kuriin 2009 viimeksi nähty. Sitten tämä Sepah, eli vallankumouskaari, joka on ideologinen osa, jonka tehtävä on turvata tämä islamilainen vallankumous ja hallinto, ja sitten Arteshi, joka on varsinaiset asevoimat. Niin siellä on vielä tällainen, että se Sepah on sitten tämän Khamenein porukan lähellä. Mutta siitäkin on itse asiassa nyt, jos iranilaisilta kysytään, niin siellä monet sanoo, että se on Sepahin johto, joka vetää langoista sitten, koska se on semmoinen, en tiedä jos tiedetään Kiinan asevoimat ja talouden, että tämä Sepah operoi myös kaiken maailman maahantuontifirmoista rakennusliikkeisiin ja muualle, eli se on bisneksissä myös mukana ja se on myös taloudellisesti todella iso tekijä. Että jotkut on sanonut, että se on se vallan se kova ydin, että tämä pappisporukka on itse asiassa siinäkin sitten semmoinen bulvaani, mutta näitä ei voi tietää, kun se sisäpiiri, joka tekee niitä päätöksiä, niin se on aika suljettu ja sitten kuitenkin ne tietyt henkilöt siellä puhuu ja kyllä se marssijärjestys julkisuudessa on ihan selkeä, että se vallankumouskaarti niin korostaa sitä, miten he on tämän hallinnon palvelijoita. Kiitos. Joo. Oli ihan hyvä tiedä, mikä on tullut tänä päivänä siinä maassa. Anteeksi?
Oli ihan tiedä, että miten on tultu tähän päivään Joo. Kiitoksia. valtiossa ja niissä muissa USA ja muuta tehnyt. Joo. Tästä on vielä aikaisemmin. Eikä tietysti. Kiitoksia.